Oikein hyvää huomenta kaikille. Toivottavasti ääni kuuluu sinne hyvin. Tosiaan tervetuloa meidän merituulivoimavebinaariin. Mä oon Mari Hakola, työskentelen Etelä-Pohjanmaan ELY-keskuksella uusiutuvan energian lupaneuvonnassa. Ihan tähän aluksi muutama käytännön asioista muutama sana. Eli me tosiaan tallennetaan tämä tilaisuus, eli mielellään pidetään kamerat kiinni ja mikrofonit kiinni tuossa esitysten aikana. Kättä nostamalla voi kyllä esittää kysymyksiä myös esitysten aikana, jos haluaa. Ja sitten tuolla tilaisuuden lopussa on myös mahdollisuus esittää kysymyksiä. Ja kysymyksiä voi kirjoittaa myös tuohon keskusteluun ja voidaan sieltä sitten niitä nostaa esiin, jos ei halua tässä mikrofonia avata ja suoraan kysyä, niin voi jättää myös sinne kysymyksiä. Ja meille on tullut myös muutamia ennakkokysymyksiä, niin voidaan ottaa ne sitten ihan tuolla lopuksi vaikka käsittelyyn. Tässä pikkuhiljaa vielä ihmisiä tulee paikalle. Meillä on lähes 170 ilmoittautunutta, mutta varmaan kaikki eivät pääse paikalle. Mutta aloitellaan kuitenkin tässä pikkuhiljaa. Eli meillä on tänään tosiaan ohjelmassa, mä kerron lyhyesti tästä meidän toiminnasta ja avaan tilaisuuden ja sen jälkeen sitten Christian Nokela, anteeksi, meillä onkin Karoliina Jaatinen siinä välissä, meillä tuli pieni järjestely tässä, eli siirretään toi Karoliina Jaatisen esitys sitten seuraavaksi, eli hän kertoo näistä laadukkaan ja sujuvan merituulivoimahankkeen yva-menettelyistä. Ja sen jälkeen sitten Christian Nokelainen kertoo näistä sähköisenä yhteyspisteenä toimivasta luvat- ja valvontapalvelusta. Ja sitten kuullaan merituulivoimasta hanketoimien huomioita. Timo Lotti kertoo niistä. Ja sitten lopuksi meillä on vielä Outi Vilen kertoo talousvyöhykkeen merituulivoimalaista. Ja tosiaan sen jälkeen voidaan sitten vielä keskustella ja kysymyksiä voi esittää ja katsotaan myös meidän ennakkokysymykset. Mutta ihan tähän alkuun kerron lyhyesti meidän toiminnastamme. Eli tämä uusiutuvan energian lupaneuvonta on aloittanut toimintansa vuonna 2021 kesäkuussa. Ja tämä on tosiaan tällainen keskitetty tehtävä ELY-keskuksilla. Eli me annamme tässä valtakunnallista neuvontaa tai toimimme valtakunnallisesti näissä uusiutuvan energian lupaneuvonnan asioissa. Ja meitä on kahden hengen tiimi tekemässä tätä työtä. Ja täällä meidän toiminnan taustalla on tämä EU:n RED II-direktiivi ja sen vaatimukset näistä uusiutuvista lähteistä peräisin olevan energiankäytön edistämiseksi. Ja meidän toimintaa säätelee tällainen uusiutuvan energian lupamenettelylaki, josta meidän tehtävät tosiaan tulee. Sitten ihan lyhyt katsaus siihen, miksi tällaiselle kansalliselle neuvonnalle näissä uusiutuvan energian hankkeissa on tarvetta. Tämä kuva on lainannut luvat- ja valvontahankkeen diasetista. Ja mielestäni tähän kuvaan on tosi hyvin saatu mahdotettua paljon asiaa. Eli tässä on hyvin hahmotettu sitä, millaisessa toimintaympäristössä tämä uusiutuvan energian hanketta suunnitteleva ja toteuttava asiakas toimii. Eli tällaisiin uusiutuvan energian hankkeisiin saattaa liittyä useita viranomaistahoja ja erilaisia lupia ja menettelyitä. Että kaikissa hankkeissa ei tietenkään ihan näitä kaikkia tarvita, eikä välttämättä olla yhteydessä kaikkiin näihin mainittuihin viranomaistahoihin, mutta joka tapauksessa se toimintaympäristö on aika monimutkainen asiakkaan näkökulmasta. Meidän neuvonnan piiriin kuuluu 43 erilaista menettelyä tai lupaa, ja niistä vastaa useat eri viranomaistahot. Eli tuossa kuvassa näkyy noissa tummemmissa sinisissä laatikoissa eri viranomaiset ja noissa pienemmissä ympyröissä tai vaaleamman sinisissä näkyy sitten nämä erilaiset luvat ja menettelyt, joita saattaa liittyä näihin uusiutuvan energian hankkeisiin. Mutta vaikka tämä meidän neuvontakenttä on melko laaja, niin se on silti aika tarkasti rajattu. Eli näihin hankkeisiin tulee aina liittyä uusiutuvan energian tuottaminen.
Ja mitä me sitten käytännössä teemme, niin sen yritin koota tähän yhteen bioon. Eli me neuvomme näissä lupamenettelyissä, tarjoamme tietoa lupamenettelyistä ja lisäksi seuraamme lupamenettelyiden määräaikojen toteutumista. Ja tästä neuvonnasta sen verran, että se on tällaista tosiaan menettelyllistä neuvontaa näissä uusiutuvan energian tuotantoon liittyvissä hankkeissa. Eli siinä vaiheessa, kun hankkeen yksityiskohdat ja sijoittuminen on tarkasti selvillä, niin me ohjaamme sitten keskustelun sen toimivaltaisen viranomaisen kanssa. Mutta me voimme olla etenkin siinä hankkeen suunnittelu- ja alkuvaiheessa avuksi. Eli meiltä voi kysyä lakien tulkinnoista ja käytännöistä lakeihin liittyen ja näihin lupiin liittyen. Ja oikeastaan suosituin palvelu meillä ehkä on se, että me etsitään se oikea viranomainen, johon olla yhteydessä. Sen huomattaisiin, että me ei tarjota neuvontaa näissä investointituissa tai muissa rahoitusasioissa. Ja meidät tavoittaa, meillä on puhelinneuvonta tiistaisin ja keskiviikkoisin kello 9-12. Silloin ollaan niin kuin langan päässä, meidät tavoittaa. Ja sitten voi myös lähettää sähköpostia, johon pyritään vastaamaan mahdollisimman pikaisesti. Ja meidän tosiaan asiakkaita on yksityishenkilöt, sitten yritykset ja tällaiset puolesta asioita, kuten konsultit. Sitten muutama sananen meidän uusiutuvan energian lupamenettelyiden käsikirjasta. Eli meidän verkkosivuilta löytyy tällainen menettelykäsikirja, jossa on tietoa näistä tarvittavista luvista ihan energiamuodoittain. Eli siellä on esimerkiksi biolämpö, biopolttoaineet, biokaasu, aurinkoenergia, tuulivoima ja niin edelleen. Ja nyt ihan tässä tämän kuun aikana on tarkoitus julkaista sitten päivitetty versio tästä oppaasta. Ja sinne on lisätty tällainen vedyntuotannon osio, jota kovasti asiakkaat kaipasi. Ja pyritty lainsäädännön muutoksia huomioimaan. Toki huomaamme, että taas ensi vuoden alussa siellä on vähän vanhentunutta tietoa, joten sitten pyrimme mahdollisimman pikaisesti taas tekemään päivityksiä, mutta joka tapauksessa nyt on jo aika isoja muutoksia tulee tuohon vanhaan versioon verrattuna. Ja tosiaan meidän verkkosivuilta löytyy myös vähän lyhyempänä versiona samaa tietoa tiiviimmässä paketissa. Ja tästä menettelykäsikirjasta löytyy sitten vähän yksityiskohtaisempia neuvoja. Mutta tuohon kannattaa käydä tutustumassa, jos aihe kiinnostaa. Sitten ihan tällaisen lyhyesti nostan tällaisen isomman asian, joka meidän toimintaamme tulee vaikuttamaan tässä lähiaikoina. Eli nyt on tullut tämä RED III-direktiivi ja sen myötä tulee muutoksia myös meidän toimintaan. Eli nykytilanteessa näille kaikkia uusiutuvan energian sähköä tuottaville laitoksille ja niitä koskeville hankkeille on asetettu tällaisia määräaikoja. Eli uusien laitoksen kohdalla tämä määräaika on 2 vuotta, päivittämishankkeiden tai pienempien hankkeiden kohdalla se on 1 vuosi. Ja tämän RED III-direktiivin myötä on tosiaan tulossa muutoksia, eli tämä määräaikalaskenta alkaa koskea kaikkia uusiutuvaa energiaa tuottavia laitoksia, ja siellä tulee myös useita erilaisia määräaikoja hanketyypistä riippuen, eli se voi olla ihan muutamasta viikosta sinne 3 vuoteen. Ja itse asiassa tämä 3 vuotta koskee juuri nyt sitten näitä merituulivoimahankkeita. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että meillä tämä hankkeiden määrä, joihin määräaikoja sovelletaan, niin se tulee lisääntymään. Ja lisäksi tämän direktiivin myötä meillä tulee olemaan entistä keskeisempi rooli tässä varmistamisessa, että nämä määräajat toteutuvat. Ja tosiaan tämä määräaikalaskenta, se koskee niin kuin lupakäsittelyä ja sitoo viranomaisia. Eli viranomaisilla on velvollisuus käsitellä tietyt lupa-asiat ja menettelyt tämän määräajan sisällä. Ja tosiaan se koskee esimerkiksi bio-CHP-laitoksia, tuulivoimaloita,
luvanvaraisia aurinkovoimaloita, vesivoimaloita ja tällä hetkellä sähköä tuottavia biokaasulaitoksia, mutta jatkossa sitten myös muita uusiutuvaa energiaa tuottavia laitoksia. Ja tämä määräaika on tosiaan kaikkien näiden menettelyiden kokonaiskäsittelyaika, jonka sisällä viranomaisten tulee ratkaista nämä asiat ja hakemukset. Ja tosiaan määräaikojen laskenta alkaa, kun ensimmäinen hanketta koskeva lupahakemus on tullut vireille ja loppuu silloin, kun viimeinen lupapäätös on tehty ja annettu tiedoksi hakijalle. Ja todennäköisesti tämän lakimuutoksen myötä, joka nyt ensi vuoden alkupuolella tulee näillä näkymin voimaan, niin tämä määräaikalaskenta tulee alkamaan toimivaltaisen viranomaisen todettua sen hakemuksen täydelliseksi, ja siinä on aikaa viranomaisella tehdä tämä hakemuksen täydelliseksi toteaminen 45 vuorokauden sisällä. Ja tähän määräaikaan ei tosiaan lasketa mukaan aikaa, jona hakijalla ei ole vireillä asioita. Ja minulla on tässä seuraavassa diassa ihan vaan lueteltuna nämä menettelyt, joita nämä määräajat koskevat. En lähde niitä käymään tässä tarkemmin läpi, mutta siitä saatte vähän käsitystä, että minkä tyyppisiä menettelyitä ja sinne määräaikaan sisältyy. Tähänkin asiaan kannattaa käydä tutustumassa tuolla meidän verkkosivuilla. Sieltä löytyy lisää informaatiota tästä määräaikalaskennasta. Ja tosiaan tämä määräaikojen seuranta tapahtuu tuolla luvat- ja valvontapalvelusta, mistä myöhemmin kuulette sitten lisää. Tässä hyvin lyhyesti meidän toiminnastamme. Ja tosiaan tässä löytyy tuon meidän verkkosivuosoite, laitetaan se vielä tuonne keskusteluun, niin voitte käydä siellä sitten tutustumassa. Mutta kiitoksia minun puolestani ja lähdetään sitten eteenpäin. Oliko Karoliina siellä paikalla? Kyllä, kiitos. Täällä ollaan. Ja kiitoksia mahdollisuudesta tulla puhumaan. Minulle kuuluu jostain syystä tosi huonosti. Joo, nyt mä huomaan, että mulla on tänään ollut joku haaste, niin mä pistän tämän kameran pois ja varmistan, että kuuluuko nyt paremmin. Kuuluuko muille ihan hyvin? Onko vika täällä mun kuulokkeissani vai sitten Karoliinan päässä? Voiko joku kommentoida, kuuletteko te Karoliinan äänen? Kuuluu oikein hyvin. Hyvä juttu, eli ilmeisesti kuuluu hyvin, että mä en tiedä, Mari, oliko sinulla nyt siellä päässä. Ota, mä yritän laittaa tämän kameran takaisin, eli varmistan nyt, kuuluuko edelleen ihan okosti. Kyllä kuuluu. Okei, no niin, hyvä. Ja jos kesken mun esityksen alkaa pätkiä, niin laittakaa, pidän tuon chatin tässä toisella näytöllä, niin sinne viestiä. Ja, tai itse asiassa varmuuden vuoksi tehdään niin, että esittäydyn nyt tässä tällä kuvalla ja laitan se sitten pois päältä, jotta sitten tuo ääni pelittää ja hyvää huomenta kaikille. Tosiaan Karolina Jaatinen ja Eifri Finland Oy:ssä työskentelen johtava asiantuntija nimikkeellä. Tausta limnologialta ja olen ollut merituulivoiman parissa suurin piirtein 2008 vuodesta lähtien. Olen ollut alun perin tällaisessa tutkimussukeltajahommissa eli kartoittanut Suomen merialueita ja sitten vuodesta 2011 ollut Eifri Finlandilla sitten hyvien ja isojen lupamenettelyiden parissa. Olen tehnyt merialueilla myös muuta kuin tuulivoimaa, erilaisia merihankkeita. Ja tänään tulisin teille puhumaan. Hei, muuten Mari, mulle ei ole sharing-oikeutta näköjään tässä. Eli voisiko Mari jakaa sieltä sen oikeuden minulle? Mulla on niin kuin epäaktiivisena tuo jakonappula tuossa. Aivan pieni hetki. Joo, kiitos. Tarkistan kokousasetuksesta. Joo, kiitos. Ei mitään. Eli tänään tuun teille kertomaan laadukkaan ja sujuvan merituulivoimahankkeen YVA-menettelyn eväistä hankekehittäjän ja konsultin näkökulmasta. Eli itse tosiaan edustan konsultin näkökulmaa. Toimin tällä hetkellä useammassa merituulivoimahankkeessa ja olen sitten tässä generisellä tasolla huomioinut myös hankekehittäjien näkemyksiä näiden prosessien sujuvuudesta. Ja mulla on tässä sisällössä, jaan sen kohta, kun saan tuon jako-oikeuden, niin merituulivoimahankkeen erityispiirteistä
pähkinänkuoressa. Sitten merituulivoiman YVAn erityispiirteistä. Nyt sain jako-oikeuden, niin laitan sen tuossa välissä päälle. Noin. Sitten sujuvan YVA-menettelyn eväistä. Ja sitten näistä kehittämiskohdista ja ehdotuksista. Ja tosiaan varmistelen nyt, että näkyykö esitykseni sinne. Kyllä, kyllä näkyy. Eli, juu, kiitos. Laitan nyt kameran pois, jotta tuo linja pysyy hyvän. Ja olen luvannut puolisen tuntia käyttää. Minulla on paljon tässä tekstiä ja saatte sitten jälkikäteen tämän esityksen myös Marin kautta. Eli tässä on nyt vähän jaottelua, että ensinnä käydään Suomen aluevesien osalta tätä kokonaisuutta läpi. Eli Suomen aluevesillähän koskee merituulivoimahanketta YVA sekä kaavoitus ja sitten vesilupa ja rakennuslupa. Yleensä hankkeen kehittäminen alkaa sitten tällä YVA-menettelyllä ja mahdollisesti siinä rinnalla viedään sitten kaavoitusta eteenpäin. Nämä Suomen merialueelle suunniteltavat merituulivoimahankkeet ovat alueina hyvin isoja, jopa useita satoja neliökilometriä tuolla aluevesialueella ja sijaitsevat suhteellisen etäällä rannikosta nyt tällä hetkellä suunnittelun alla olevat hankkeet. Lisäksi nämä energiansiirtoreitit on suhteellisen pitkiä ja alkuvaiheessa usein tarkastellaan tällaisia laajoja tutkimuskäytäviä, jonka sisälle sitten nämä rakenteet pyritään sijoittamaan sitten suunnittelun tarkentuessa, että valitaan sen verran laaja vyöhyke, jotta sen ulkopuolelle ei sitten tarvitse mennä vaikka tarkemmissa selvityksissä sitten sitä iteroidaan sitä reittiä. No, isojen ulkomerialueella sijaitsevien alueiden tiedonkeru on hidasta, hyvin keliriippuvaista, aika vaikeasti ennustettavaa ja syö kustannuksia hyvin alkuvaiheessa. Kuitenkin huomioitava se, että ilman tietoja tätä hanketta ylipäänsä ei voi niin kuin suunnitella, että joko hyödynnetään olemassa olevia tietoja, ja koska niitä näiltä hyvin ulkona sijaitsevilta alueilta ei useinkaan paljon ole, niin kyllä silloin hanketoimija joutuu sit sitomaan kustannuksia tähän tiedonkeruuseen. Nämä kelipäivät tai nämä keliikkunat on aika harvassa usein, että siinä saattaa tulla tilanteita sitten, että maastoon ei päästäkään ja silloin kustannukset kasvaa, koska voi tulla tällaisia odotuspäiviä. Se riippuu ihan aina sitten vuodesta myös, että miten paljon osuu sille maastokaudelle näitä myrskypäiviä. Eli tässä joudutaan tasapainotella tietotason keräämisen ja kustannusten välillä siinä alkuvaiheessa, kun se investointi ei vielä ole välttämättä aivan varma. Hanketta joudutaan näiden edellä mainittujen reunaehtojen vuoksi kehittämään melko yleistasoiseen tietoon pohjautuen. Ja se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi sen voimaloiden niin sanotun layout-suunnittelu, eli sijoitussuunnitelman taustaksi ei ole vielä kovinkaan paljon faktista tietoa, että se joudutaan tehdä aika usein hyvin geneeriseen tietoon perustuen ja pyrkii luomaan silloin sellainen niin sanottu suurimman vaikutuksen aiheuttava, eli worst case-skenaario sinne, jolloin saadaan nämä maksimaaliset vaikutukset ilmi ja sitten YVAn edetessä niitä tarkennetaan ja etenkin sitten kaavaprosessin edetessä näitä sijoitussuunnitelmia tarkennetaan, kun sitä tietoa saadaan enemmän. Tärkeää on se, että pyritään alkuvaiheessa luomaan se voimaloiden sijoittelu järkevällä tavalla niin worst case-skenaariolla, kun pystytään, että sitten ei enää sen tietojen tarkennuttua jouduta siirtämään voimaloita esimerkiksi lähemmäksi jotain herkkää kohdetta. Et pyritään niin kuin hakemaan tavallaan ne reunaehdot siinä alkuvaiheessa. Silloin voidaan varmemmin siirtyä sinne vesilupavaiheeseen. Aluevesiltä edelleen voisin tuoda ilmi, että tähän tiedonkeruuseen ollaan kyllä hankekehittäjäpuolella valmiita panostamaan, kun hankekehittäjällä on se yksinoikeus siihen alueeseen. Aluevesien osaltahan tilanne on sikäli selkeämpi, että on tämä Metsähallituksen huutokauppaprosessi tai sitten suoria vuokrasopimuksia myös on ollut mahdollista tehdä Metsähallituksen kanssa. Silloin ollaan valmiita sitomaan sitten näitä kustannuksia enemmän tähän tiedonkeruuseen. Ja hankekehittäjät ovat kyllä valmiita jakamaan tietoja julkisesti, kun YVA-selostus on vireille ja julkinen. Eli hyvä huomioida se, että hetihän niitä tietoja ei yleensä syötetä noihin rekistereihin, vaan sitten vasta kun YVA on julkinen ja tosiaan prosessi on pidemmällä. Hankekehittäjät näkee hyvinkin tärkeäksi voida tarkentaa voimaloiden sijoittelua vasta jopa sitten vesilupavaiheessa tai sen jälkeen, koska yleensä tarkemmat esimerkiksi tällaiset kairaustutkimukset pystytään tekemään vasta sitten, kun se investointi on varmemmalla pohjalla, ne ovat erittäin kalliita.
MRL:n eli maankäytön ja rakennuslain mukaisesti nämä kaavan sisältövaatimukset tulee kuitenkin toteutua. Ja siinä on aina vähän pohdittava se, että jos tehdään tällaista yleistasoista voimaloiden sijoittelua, niin pystytäänkö sen kaavan kanssa sitten elämään? Eli tuleeko tarve sitten kuitenkin muuttaa sitä voimaloiden sijoittelua prosessin edetessä ja miten se sitten vaikuttaa näihin jo tehtyihin selvityksiin? Ja yleensä Suomen kontekstissa pyritään kuitenkin siihen, että se voimaloiden sijoittelu olisi mahdollisimman tarkkaa jo alkuvaiheessa. Ja tämä tämmöinen problematiikka tässä on koko ajan läsnä. Eli haetaan sitä mahdollisimman tarkkaa sijoittelua, mutta kuitenkin haluttaisiin säilyttää siinä sitten tiettyjä vapausasteita. Se on niin kuin tämän merialueelle merituulivoiman kehittämisen edellytys. Sitten tästä Suomen talousvyöhykkeestä, eli Economical Zone, EEZ, miten prosessit eroavat suhteessa aluevesiin, niin täällä EEZ-vyöhykkeellä alueita ei kaavoiteta MRL:n mukaisesti, eikä ne rakenteet vaadi kunnallista rakennuslupaa, vaan etenevät valtioneuvoston hyödyntämisoikeudella sekä rakentamisoikeudella ja avin vesiluvalla. Ja nythän tästä on tämä lakimuutos meneillään, niin en siitä sen enempää kerro. Meillä on täällä siitä sitten oikeasti tietäviä tahoja tulossa puhumaan. Alueet täällä talousvyöhykkeellä on aluevesiä jopa isompia, eli voivat olla tuhansia neliökilometriä ja sitten saattavat sijaita hyvinkin etäällä rannikossa. Eli ollaan niin kuin vielä tavallaan haastavemmissa olosuhteissa. Energiansiirtoreitit on erittäin pitkiä, jopa 40 kilometriä pitkiä ja saattavat olla yva-vaiheessa hyvin leveitä. Eli nämä tutkimuskäytävät haetaan leveiksi, koska niistä ei sitten ole vielä tarkkoja tietoja, jotta voidaan sitten varmasti sijoittaa se energiansiirtoreitti tämän käytävän sisälle. Ja isojen ja erittäin kaukana ulkomerillä sijaitsevien alueiden tiedonkeruu on vielä haastavampia kuin aluevesillä, koska tulee sitten vielä haastavemmat meriolosuhteet ja näitä keli-ikkunoita on entistä vähemmän. Eli se nyt tässä haastaa etenkin sitten tässä hankekehittäjää. Talousvyöhykkeeltä ollaan edelleen valmiita panostamaan näihin selvityksiin ja erityisesti silloin, kun se yksinoikeus on saatu, mutta tällä hetkellähän siihen ei ole vielä selkeyttä, että milloin sitten ensimmäiset alueet on niin kuin jaettu. Eli tässä odotellaan tällä hetkellä sitä. Se hidastaa hiukan sitä hankekehittäjän halukkuutta sitoa kustannuksia alkuvaiheessa, mutta täytyy sanoa, että kyllä tällä hetkellä on tehty todella mittavia selvityksiä sekä aluevesihankkeessa että talousvyöhykehankkeessa, riippumatta siis siitä, että sitä yksinoikeutta ei tavallaan ole vielä EZ-alueella selkeästi jaettu. Tässä on se riski, että kun olet sitonut hankkeeseen valtavia kustannuksia, niin periaatteessa joku voi loppumetrejä sitten hyödyntää niitä julkisesti tuotettuja tietoja. Eli sitten kun yksinoikeus on saatu, niin toki kaikki, ainakin ne, keiden kanssa itse olen toiminut, niin ovat kyllä ymmärtäneet tämän, että tiedot on sitten syytä ja hyväkin jakaa julkisesti, jotta saadaan kehitettyä näitä hankkeita sitten eteenpäin, mutta siinä kohti, kun se yksinoikeus siihen tiettyyn alueeseen on saatu, jonka osalta ollaan näitä investointeja siihen sidottu. Sitten YVAsta, merituulivoiman YVAsta, niin YVAssa on tärkeä miettiä ne hankevaihtoehdot. Usein voi olla alkuvaiheessa se, että haluttaisiin lähteä eteenpäin sillä isoimmalla hankevaihtoehdolla, eli tarkoittaa tätä suurinta voimalamäärää, mitä sinne alueelle saadaan, jotta voidaan taata sen hankkeen tuotto, mutta usein sitten tietysti viranomaisen kanssa käydään keskustelua, että olisiko kuitenkin YVAn tavallaan se fundamentaali idea, eli että vertaillaan erilaisia vaihtoehtoja ja vertaillaan sitä muutosta suhteessa siihen nykytilaan, niin olisiko sitten kuitenkin hyvä olla niitä voimalasijoitteluvaihtoehtoja, eli niin sanottuja layout-vaihtoehtoja, niin usein sitten on kuitenkin otettu siihen vaikka se kaksi. Tai jopa kaksi hankealuetta, sekin voi olla yksi sellainen vaihtoehtoasetelma. Ne on syytä miettiä hyvin alkuvaiheessa. Kuitenkin niin, että nämä erot näiden hankevaihtoehtojen välillä tulisi olla erotettavissa, eli ettei luoda se näennäisiä hankevaihtoehtoja, vaan siitä tavallaan lähtökohdasta, että näennäisesti on vaihtoehtoja, vaan että saadaanko niillä vaihtoehdolla jotain eroja ilmi, kun tehdään sitä ympäristövaikutusten arviointia, se olisi tärkeä pohtia. Sitten YVA-ohjelmavaiheessa aloitetaan se kartoittaminen, mutta useimmiten tilannehan on se, että ne raporttien valmistumiset näin valtavien alueiden kartoittamisen osalta valmistuu hiukan viiveellä, eli olisi syytä kuitenkin pystyä etenemään siihen ohjelmavaiheeseen olemassa olevan tiedon pohjalta. Ja sitten vasta siinä selostusvaiheessa liittämään näitä niin sanottuja erillisselvityksiä. Nyt on tullut joissain hankkeissa sellaista näkemystä viranomaisen suunnalta, että pitäisi olla jo ohjelmavaiheessa kattavat tiedot, jotta voidaan niin kuin arvioida
niitä menetelmiä, mitä on esitetty käytettävän. Mutta näkisin me kuitenkin, että olisi tärkeää voida edetä siten, miten on yleensä Suomessa edetty, että ohjelmavaihe tehdään aika lailla olemassa olevaan tietoon pohjautuen, vasta selostusvaiheessa sitten tuodaan näitä hankealueelta spesifisti kerättyjä tietoja. Toki ymmärtäen se, että mikäli mitään tietoja ei ole käytettävissä, niin silloin se ohjelmakin jää nykytilan kuvauksen osalta hataraksi, eli tasapainottelu kuitenkin tämän välillä olisi suotavaa. Aluevesiltä keskimäärin enemmän valtiohallinnon keräämää tietoa, eli näitä rannikkovesitietoja, kuin sitten talousvyöhykkeeltä. Voi olla tilanne, että joitain alueita ei oikeastaan ole kartoitettu lainkaan, että sitten se on kaikki sen hankekehittäjän niin kuin vastuulla. Pohjanmeren alueella esimerkiksi ollaan tehty selvitystä in-house AFRYllä, että siellä on vähän erilainen prosessi, eli siellä valtio tarjoaa enemmän tietoa siinä kohti, kun sitten tämä huutokauppa ikään kuin realisoituu. Eli kun saat yksinoikeuden alueeseen, niin samalla saat aika kattavan tietopaketin siitä alueesta ja pystyt kehittämään sen aika varmalta pohjalta sitten loppuun. Että tämä on toki vaatii siis valtiolta resursseja, mutta tällainen systeemi on tietyllä tavalla turvallisempi hankekehittäjälle, mikä tuolla Pohjanmerellä esimerkiksi on. Ulkomerialueen, tämän EEZ-alueen tiedonkeruuseen tulisi voida soveltaa uudenlaisia menetelmiä, koska alueet on valtavia ja niiden kartoittaminen on hyvin niin kuin työlästä myös ihan ajallisesti. Olennaisinta olisi olla saada yleiskäsitys isosta alueesta, eli laittaisi riittävästi näytepisteitä, joista ei välttämättä otettaisi niin paljon niitä rinnakkaisia. Sitten jos ne rinnakkaiset tulisi kuvaan, niin se voisi ehkä olla enemmän niin kuin sitä sitten tällaista ennen rakentamista aloitettavaa tarkkailua, rakentamisen aikaista tarkkailua ja sitten sen käytön aikaista tarkkailua. Et nyt on ollut ehkä vähän ilmassa se, että pyritään niin kuin soveltaa niitä samoja menetelmiä, mitkä soveltuu rannikkovesille, eli tällaisia enemmän niin kuin velvoitetarkkailutyyppisiä menetelmiä, missä panostetaan niihin rinnakkaisiin. Mutta itse näkisin ja myöskin vähän isommassakin kuvassa nähtäisi, että pääasia, että saataisiin yleiskäsitys koko alueesta, alettaisiin keskittymään niihin rinnakkaisiin sitten vähän myöhemmin hanketta, kun se vähän varmentuu, että mihin ne voimalat niin kuin sijoittuisi. Uudet menetelmät voisivat olla rinnalla ja monesti nyt tuntuu olevankin, eli eDNA soveltuu ihan hyvin, kaukokartoituksia, kenties lentolaskennat linnustossa, mutta hyvä muistaa, että nämäkään ei ehkä korvaa näitä perinteisiä, että niitä sitten rinnan ja soveltaen yhdistellen. Et perinteisistä menetelmistä niin kyllä se sedimentti- ja pohjalan näytteenotto kalastossa, kyllä verkotuksetkin on paikallaan tietyiltä osin. Sukeltaminen tukemaan sitten esimerkiksi silakan kutualueiden kartoituksia. Vedenalla siis luontotyypeissä sukeltaminen on edelleen sitten tukena, toki sitten niissäkin näitä kuvantamiseen, droppin videointiin ja muuhun liittyviä velmumenetelmiä. Venelaskennat linnustossa varmaan hyvä olla rinnalla, vaikka sinne tulisi näitä lentolaskentatyyppisiä menetelmiä. Et nämä uudet menetelmät, niin ne on hyviä tukena, mutta niillä ei välttämättä voida korvata kokonaan niitä perinteisiä. Vaikutusten arviointi tulisi tehdä riittävän tarkasti, mutta voisiko sallia joiltain osin tietojen niin kuin tarkentamisen vesilupavaiheessa, kun silloin vasta se voimaloiden sijoittelu tarkentuu. Eli nyt on ehkä vähän sellaista ilmassa, että vaaditaan aika tarkastikin sen alueen selvittäminen, vaikka tiedostetaan, että se voimaloiden sijoittelu on vielä aika alkuvaiheessa. Et ehkä se olisi jollain tavalla kokonaisuutta, kun tarkastelee, niin hyvä, että voitaisiin yleisellä tasolla selvittää ja sitten vasta mentäisiin niin kuin tarkemmalle tasolle vesilupavaiheessa. Keskimäärin niin kuin hyvin ulkona merellä, niin vedenalaisen luonnon ja kalaston monimuotoisuus ja niin kuin runsaus lukumäärällisesti ei ole yhtä suurta kuin rannikon lähellä, eli aluevesillä on niin kuin monimuotoisempaa. Tästä varmaan ollaan aika lailla konsensuksen alla. Voimaloinen sijoittelu voitaisiin ehkä tehdä talousvyöhykkeellä kenties yleisemmällä tasolla kuin lähellä rantaa, missä niitä herkkiä kohteita on enemmän sitten matalassa vedessä. Ulkona merellä lintujen muuttoreittejä vaikuttaisi olevan vähemmän sekä ruokailu- että lepäilualueita. Lintujen osalta tietoja ei ole vielä ihan kattavasti, mutta alustavien selvitysten perusteella vaikuttaa siltä, että talousvyöhyke on jonkin verran helpompi tuulivoiman yhteensovittamisen suhteen kuin lähellä rannikkoa olevat alueet. Samoin vaikutukset maisemaan ulkomerialueella vähäisemmät, koska referenssikohteisiin tulee pidempi matka. Ulkomerialueella sit korostuu puolestaan tämä meriliikenne ja sen niinku kansainväliset ulottuvuudet, ja siihen pitää panostaa yvassa. Aluevesiä ohjaa se kaavoitus, ja siinä tuleekin tasapainotella sen kanssa, että missä kohti prosessia se voimaloiden sijoittelu voitaisiin tarkentaa, koska samalla kuitenkin halutaan säilyttää sitä vapausastetta. Ja se suomalainen niinku osayleiskaava, niin siellä on kuitenkin tietyllä tavalla sitä, että on niinku ohjeellisia sijainteja, mutta lopulta sitten monesti on niin kuin se tilanne, että
Et se ohjeellinen sijainti on kuitenkin oltava suht tarkka, koska jos sen ulkopuolelle kovasti mennään, niin sitten se vaikutus niin kuin muuttuu. Et tässä haetaan koko ajan vähän sellaista kompromissia niin kuin sen MRL:n sisältövaatimusten täyttymisen ja sitten sen vapausasteiden säilyttämisen välillä. Tärkeä oli se, että merialuesuunnittelu, joka koskee siis sekä talousvyöhykettä että aluevesiä, niin se tarkkuus tulisi olla riittävällä tasolla, jotta voidaan niin kuin kuitenkin sit luottaa siihen, että se alue soveltuu potentiaalisesti merituulivoimalle. Ymmärtäen se, että tarkemmat selvitykset tehdään sitten YVAn ja lupien yhteydessä. Ja aluevesillä lisäksi maakuntakaavoituksen ohjausvaikutus ja pohjana olevat tiedot on täysin olennaisia, ettei ohjata merituulivoimaa väärille alueille. Ja se onkin haaste, että usein merialuesuunnittelu ja maakuntakaavoituksen pohjana oleva tieto on hyvin ylimalkaista ja se sitten haastaa niin kuin siinä, että alueet eivät sit lopulta välttämättä sovellukaan niiden tarkempien selvitysten niin kuin pohjalta. Että tässä varmasti on monia niin kuin haastavia syitä ja isosti se resurssointi, että ja alueet ovat valtavia näissä merialuesuunnittelussa ja maakuntakaavassa ja totta kai ymmärretään, että niillä on yleistasoinen ohjausvaikutus ja sitten tarkemmat selvitykset tehdään niin kuin myöhemmin, mutta nämä haastaa tätä prosessia. Esimerkiksi linnusto- ja kalastollisesti tärkeät alueet on erittäin tärkeä selvittää hyvissä ajoin, ja se pitäisi olla tehty systemaattisesti isossa kuvassa, eli ei niin, että yksi hanke selvittää ja tiedetään pienestä alueesta valtavasti, vaan että pitäisi valtiovetoisesti tehdä se koordinoidusti, jotta saadaan sitä tietoa riittävästi, ja samalla kuitenkin pystyy viemään sitten tätä alaa eteenpäin. Yhteensovittaminen muuhun merenkäyttö on hyvin olennaista, ja jos merituulivoimaa halutaan merialueille viedä, niin kompromisseja kyllä tarvitaan, ja siinä se tiivis vuoropuhelu eri toimijoiden kesken on A ja O. Muuten sitten tietyllä tavalla sinne ei sitä yhteensovittamista kyllä saada aikaiseksi. Ja tässä minusta hankekehittäjät ovat erittäin aktiivisia olleet, että ovat perustaneet tällaisia erilaisia niin kuin meriliikenteeseen liittyviä työryhmiä, missä on käyty tätä vuoropuhelua. Että vuoropuhelun tarve ja se tärkeys on tunnistettu tuolla kentällä kyllä erinomaisesti. Sujuvan YVAn eväät. No, miten se YVA sitten saataisiin vietyä niin kuin eteenpäin, niin tärkeintä on muistaa, että se YVA ei ole se lupamenettely, vaan että sen tarkoitus on tuottaa kaikille avointa tietoa, yleistasoista tietoa ja tarjota osallisille mahdollisuus esittää se oma näkemys hankkeesta. Ja saatua palautetta sitten hyödynnetään prosessin aikana ja suunnittelua tarkennetaan. Eli pitäisi olla mahdollisuus nimenomaan tuottaa sitä yleistasoista tietoa ja mahdollisuus sille, että suunnittelua tarkennetaan. Ja kaikki ei voi olla valmista, muutenhan sillä YVAlla ei olisi tavallaan mitään osa-aika-arpaa siinä prosessissa. Hankealueen voimaloiden sijainnin ja energiasiirtoreittien määrittely ja suunnittelu on toki tehtävä riittävälle tasolle. Huomioiden kuitenkin se, että tulee tarkastella sitä aluetta isossa mittakaavassa, eli ulottuuko joku vaikutus kuinka laajalti. Eli ei tuijoteta vain sitä hankealuetta, vaan myös sitä, että mihin ne vaikutukset voivat ulottua. Sekä sitten näitä tutkimuskäytäviä, joilla energiaa siirretään rannikolle, niin niitäkin katsottaisiin sit isossa kuvassa ja niin kuin tavallaan huolehdittaisiin siitä, että tässä YVAssa on tarkasteltu riittävän isoa aluetta, jotta sen ulkopuolelle ei sitten niin kuin mennä, ei vaikutuksilta eikä varsinkaan niiltä toiminnoiltaan. Tietoa tulee kerätä riittävällä tasolla ja pohtii niitä menetelmiä, eli millä menetelmällä saadaan niin kuin riittävän kattava kokonaiskuva alueella istosta, ja haluan nyt korostaa tässäkin tätä kokonaiskuvaa, ei sitä, että pientä aluetta tutkitaan hirmu tarkasti, vaan että yleistasoinen kuvaus ja kokonaiskuva siitä alueesta on tosi tärkeää. Missä ne herkät lajit siellä alueella vois niin kuin sijaita, ja vasta myöhemmin sitten selvitettäisiin tarkemmin sen lajiston niin kuin runsaussuhteita ja biomassoja ja vuosien välistä vaihtelua, että se voisi tulla vähän myöhemmin kuin siinä YVAssa. Eli tarvitaan varmasti paikoitellen useammankin vuoden niitä selvityksiä, mutta tietyllä tavalla kyllä näkisin, että kyllä YVA pitäisi Suomessa pystyä viemään semmoisessa järjellisessä ajassa läpi. Ja sitten sen jälkeen niin kuin tarkennetaan niitä tietoja. Ja jos aloitetaan YVA vuonna X, niin voisiko siitä mennä vaikka 3 vuotta siihen vesilupavaiheeseen, että siinä olisi kerätty sitten 3 vuoden tiedot ja niitä pureksittaisiin siinä vesilupavaiheessa vaikka. Mutta nyt se tuntuu vähän, että YVissäkin menee niin kuin useampi vuosi. Toki monia muitakin syitä ehkä tähän ajalliseen venymiseen kuin vaan se tiedonkeru. Voi olla myös jotain suunnittelullista seikkaa siellä, että nämä on isoja hankkeita. Mutta pyrittäisiin siihen, että YVA voisi olla semmoinen suhteellisen niin kuin järjellisessä ajassa läpivietävä paketti. Tietojen kerääminen on erittäin kustannusintensiivistä ja sekä epävarmaa, niin kuin mainitsin.
Että varmasti joudutaan varata niitä kausia siksi vaan, että jokaisella kaudella ei saada välttämättä kattavia tuloksia, että siihen pitää niinku varautua, mutta kuitenkin niinku mahdollistaa se, että mikäli kaikki menisi hyvin, niin se vois tehdä sitten vähän tiiviimmässä aikajänteessä. Tiivis vuoropuhelu viranomaisen kanssa on todella tärkeää, eli tämä ennakkoneuvottelu, joka on siellä YVA-laissakin, kun hankkeen perustiedot on olemassa, siinä voitaisiin keskustella sitten näistä hankevaihtoehdosta, ja näin usein tehdäänkin. Sitten siinä matkan varrella nämä työneuvottelut ovat aivan avainasemassa, eli käydään läpi vuoropuhelulla sitä, että mihin tehdään selvityksiä, mikä on riittävä määrä, miten ne selvitykset kannattaisi tehdä niin, että se kattaa tämän YVAn kokonaisuuden ja palvelee niin kuin sen suunnittelun tarpeita ja sen YVAn tietotarpeita, että tehdään niin kuin järkevällä tavalla. Hankekokonaisuudet on todella valtavia, niihin voi liittyä siis pitkiä sähkönsiirtoreittejä mantereella niin kuin useimmiten liittyy, ja se, että mietitään, että olisiko järkevää jakaa tämä valtava YVA sitten niin kuin esimerkiksi kahteen eri menettelyyn, eikä niin kuin vetää sitä kaikkea yhdessä, sekin on mahdollista. Mihin sen hankkeen vaikutukset ulottuu, minkälaisia liitännäistoimintoja tulee mukaan, ne on tärkeää miettiä heti alussa. Miten luodaan mahdollisimman hahmotettavissa oleva kokonaisuus kaikille osallisille, niin viranomaisille kuin kansalaisille, niin se on tärkeää miettiä alkuvaiheessa. Sitten näistä kehittämiskohdista, että mikä on sujunut hyvin ja missä voitaisiin nähdä sitä kehitettävää, niin kuin tässä vähän matkan varrella olenkin nostanut niitä kehityskohtia esille. Nykyisin sujuu erittäin hyvin se, että ELY-viranomaiset ovat erittäin yhteistyöhaluisia ja näitä työneuvotteluja on pystytty pitämään, ja siitä halutaankin kiittää kattavasti kaikkia Suomen ELYjä. Tällainen epävirallisempi ennakko-ohjaus on erittäin tärkeä sille sujuvalle menettelylle. YVA-ohjelman lausunnot on viime vuosina ollut hyvin selkeitä ja niihin ei ole jäänyt juurikaan sitä tulkinnanvaraa, että niistä on saatu hyvät eväät niin kuin jatkaa sitten eteenpäin. Näin niin kuin oma kokemukseni on. Kuitenkin sitten viranomaisessa ymmärretään, että lausunnon vaatimuksista tulee niin kuin voida keskustella avoimesti, ja näin on pystytty, että jos siellä on ollut joku sanamuoto vähän hankalasti tulkittavissa, niin niistä on keskusteltu ja päästy yhteisymmärrykseen sitten. Avoin ja oikea-aikainen vuoropuhelu hankekehittäjän ja ELY-keskuksen välillä on tunnistettu tosi tärkeäksi niin kuin joka suunnassa. Ennakko-ohjausta saatu hyvin ja konkreettisia ohjeita myöskin näihin kartoituksiin. Ja ELYt on kyllä just pyrkinyt luomaan myös tällaisia sujuvia toimintatapoja, jotka on niin kuin vähän yhdessä varmasti hankekehittäjän konsultin ja ELY kesken tullutkin, että ollaan näitä kuuluttamisasioita suunniteltu ennakkoon ennen kuin se on mennyt vireille se kirjaamoisen paketti, koska niissä on niin valtavasti tietoja, että on voitu suunnitella niin kuin sitä kuulutustekstiäkin vähän etunenässä. Luonnoksia on kommentoitu, se on ollut todella hienoa ja tärkeää. Tiedostaminen ja jakaminen soveltuvilla menetelmillä on hoitunut hyvin. Työneuvotteluja tosiaan runsaasti, ja nämä kaikki on auttanut tässä näissä hankkeiden etenemisessä. Sitten mitä voisi kehittää, niin ne on todellakin pitkiä nuo YVAt merituulivoimahankkeessa. Voisiko valtio kerätä enemmän tietoa ja tarjota sitä kaikkien käyttöön yhteistyössä vaikka HELCOMin, SYKEn, LUKEn välillä? Toki joitain prosesseja on jo käynnissä, ja etenkin maapuolella maatuulivoimaan liittyen LUKEn tämä riistaselvitys. Meripuolelle kaivattaisiin kylläkin lisää. Hanketoimijat voisiko olla osin maksajina sekä LUKElla että SYKEllä on nyt tällä hetkellä tällaista niin kuin pohdintaa. Ja viranomaisen tulisi muistaa tai olisi hyvä niin kuin huomioida se, että kuitenkin tämä uusi YVA-laki mahdollistaa keskittymään merkittäviin vaikutuksiin. Välillä tuntuu, että se vähän unohtuu matkan varrella. Sitten kuitenkin tarvitsee hyvinkin kattavasti arvioida kaikki mahdolliset vaikutukset, ja se vie ehkä sitä aikaa ja sitä resurssia sit siellä tämä YVAn tekijäkentälläkin. Eli voisiko kuitenkin mennä vähän enemmän siihen, että keskityttäisiin näihin merkittäviin vaikutuksiin, luotaisiin ajoissa yhdessä se käsitys, mitkä ne ovat. Ja YVAn päätarkoituksen ei pitäisi olla niin kuin paikata sitä valtionhallinnon resurssipuutteesta johtuvaa yleistä tietopuutetta, vaan että tuottaa perustietoa siitä alueesta ja nimenomaan siitä hankealueesta ja yleisellä tasolla. Ja tämmöinen niin kuin siihen sit valtionhallinnon rekisteriin uppoava tieto tulee vähän siinä sivutuotteena. Ja kyllähän hankekehittäjät ovat valmiita antamaan ne tiedot silloin, kun se yksin oikeus siihen alueeseen on niin kuin saatu. Kuitenkin puhutaan niin kuin kaupallisesta toiminnasta. Haasteita etenemiselle niin kuin YVA-mielessä luo tämmöinen pieni epävarmuus siellä, että saattaa välillä kuitenkin ohjelmalausunnon jälkeenkin tulla näkemyksiä, että tämä ja tämä pitäisikin huomioida, vaikka sitä ei ole lainkaan siellä ohjelmalausunnossa mainittu. Eli vähän niin kuin se, että se kenttä elää, on tullut paljon hankkeita,
merelle ohjelmalausuntojen jälkeen, niin ehkä ajaa vähän siihen, että sieltä sitten nouseekin sellaisia huolia ja muita, mitä pitäisi huomioida. Ja se, että jos menty monta vuotta jollain tietyllä prosessilla eteenpäin ja sitten sinne putkahtaa loppusuoralla joku vaatimus, niin se kyllä haastaa sitä yvaa. Ja sen pitäisi olla niin kuin enemmän ennakoitava. Ja sitten tämä, että haastavaa on sen yvan tekeminen hankkeiden varhaisessa vaiheessa, jolloin siis siihen suunnitteluun ihan faktisesti liittyy tosi paljon epävarmuuksia. Ja se epävarmuus on pitkään siinä mukana ja näitä teknisiä tietoja voidaan tarkentaa vasta, kun sitä tietoa on riittävästi. Esimerkiksi tämä voimaloiden sijoittelu tulisi pystyä pitämään suhteellisen geneerisellä tasolla ja tarkentaa vasta myöhemmin sitten. Ja nämä kairaukset tosiaan usein on tärkeitä, jos on semmoinen perustustapa, joka perustuu sinne kallioon, niin ne kairaukset ja muut voidaan tehdä vasta sitten, kun sitä investointia on saatu tai varmuutta vähän pidemmälle. Ja hankkeiden tarkempi suunnitteluvaihe tulee useissa hanketyypeissä vasta yvan jälkeen. Sitten hanketta suunniteltaessa, niin sen yva-menettelyn vaiheessa on semmoinen haaste, että usein joudutaan tehdä siis tällä maksimivaikutusperiaatteella, jota sitten tarkennetaan. Mutta voiko siitä sitten seurata se, että tavallaan joudutaan mennä vähän niin kuin yliarvioon? Eli joskus joudutaan tehdä yliarviota siksi, että ei olla voitu tarkentaa tietyllä tavalla sitä suunnittelua vielä sille tasolle, että se yva niin kuin menisi läpi, niin tämä voi antaa vähän niin kuin liian suuren kuvan näistä kielteisistä vaikutuksista, mitä sitten siinä lopputilanteessa olisikaan, niin voisiko tämä varovaisuusperiaate niin kuin olla sitten kuitenkin tavallaan vähän niin kuin periaatteessa vähän hankala, koska se voi aiheuttaa tosiaan sen näkemyksen, että tämähän on valtavan kielteinen hanke monessakin mielessä, vaikka sitten oikeasti lopputilanteessa voimaloiden niin kuin sijoittelua useimmiten tehdään kuitenkin siihen suuntaan, että se vaikutus onkin pienempi. Tämäkin haastaa niin kuin tämän prosessia, että kun se on nyt silleen, että sä et oikeastaan hirveästi voi yvan jälkeen muuttaa enää mitään, niin se ajaa vähän siihen, että saatetaan vähän yliarvioida sit niitä vaikutuksia. Toki se on varovaisuusperiaatteen mukaista, mutta sillä saattaa olla omat niin kuin haitalliset vaikutukset tähän koko alaan sitten. Eli voisiko yvan tehdä yleisemmällä tasolla ja lupavaiheessa sallia tietojen tarkentaminen ja suurempi liikkumavara suhteessa yvaan, ettei tule sitä suurta riskiä, että yva pitää päivittää, se vie todella pitkän aikajänteen siihen sitten. Keskusteluyhteys viranomaisen konsultin ja hankkeiden välillä on pääsääntöisesti hyvä ja on hyväkin keskustella niin kuin tilanteesta viranomaisen kanssa. Haasteita vähän on tuonut nämä välillä muuttuvat vaatimustasot. Ja sitten se niin kuin on huomioitava se selvitysten oikea-aikaisuus, hankesuunnittelu ja kehitysvaihe huomioiden, että ei vaadittaisi liian tarkkoja selvityksiä, koska sitä voimalasijoittelukaan ei ole voitu vielä tarkentaa. Ja ettei kaikkea tarvitsisi tehdä heti yva-vaiheessa niin kuin täydessä mittakaavassa, vaan voitaisiin sitten tarkentaa myöhemmin. Ja sitten on jonkin verran eroja ihan elyjen ja välillä, ja se henki löytyy välillä, että joku yksi viranomainen vaatii tietyllä tavalla tehtävä ja toisella tavalla, ja se voi vähän hämmentää sitten, jos tehdään samaan aikaan eri puolilla niin kuin yvaa. Mutta toki ymmärrämme, että se paikallistuntemus on tosi tärkeää, ja se on hienoa, että elyllä on niin kuin sitä paikallistuntemusta. Ja kyllä se on tosi tärkeää, että elylle varataan riittävät resurssit. Yhteenvetona suomalainen yva on kyllä keskimäärin laadukas ja kattava tietopaketti, että ei tingitä siitä, että tämä mun puheen pointti ei ollut se, että tehdään niin kuin huonommin, vaan tehdään niin kuin järkevästi ja käytetään kustannukset siten, että saadaan niin kuin kattava tieto, mutta mietitään vähän sitä tasoa, että mikä on riittävä. Ympäristöllinen ja sosiaalinen toimilupa saavutetaan vain sillä avoimella ja laadukkaalla vuoropuhelulla ja niillä riittävillä tiedoilla. Ja pitää olla sit huomioitu kaikki ne osalliset. Ja yva-prosessia voitaisiin varmasti aika käytännönläheisesti kehittää sujuvaksi ilman, että tavallaan tarvii hirveästi niin kuin muuttaa sitä, mutta tämmöisellä niin kuin vuoropuhelulla ja sille, että päästäisiin yhteisymmärrykseen siitä, että mikä on olennaista. Kiitoksia, että olitte kuulolla, ja Marille luovutan sitten puheenvuoron. Suuret kiitokset Karoliinalle. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen ja kattava paketti kyllä tähän sinun kokemuksiin ja näkökulmiin tästä asiasta. Onko tässä vaiheessa herännyt kysymyksiä, joita haluaisitte Karoliinalta kysyä? Karoliina ei ikävä kyllä sitten ihan meidän tilaisuuden loppuun asti ole paikalla, että nyt olisi hyvä kysyä häneltä, jos on jotain kysyttävää. Keskusteluun ei ole tullut nyt kysymyksiä, eikä käsiä nouse, joten ilmeisesti kiitämme Karoliinaa ja siirrymme sitten
Kristianin esitykseen, niin Kristian, ole hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia, Maria. Oikein hyvää huomenta minunkin puolestani. Olen Kristian Nokelainen ja olen tosiaan täältä luvat- ja valvontapalvelusta esittämässä teille tänään tätä palvelua. Täältä saattaa taustat kuulua vähän erilaista jyrinää ja järinää ja meillä on tuossa erilaista remonttia menossa ja mulla ei oikeastaan ole sähköjäkään, että mä oon ihan akkujen varassa täällä, mutta uskon, että me saadaan tämä menee ihan hienosti läpi. Tässä vaiheessa kysyisin, että näkyyhän tämä esitys ja kuuluuhan ääni? Hyvin näkyy ja kuuluu. No, hieno homma, että toivottavasti tosiaan tuolta taustalta ei ihan hirveästi sitten kuulu mitään murinoita. Tosiaan meitä tänään täällä on kaksi, eli minä, Kristian Nokelainen, toimin hankekoordinaattorina hankkeessa, ja sitten meillä on tuolta työ- ja elinkeinoministeriöstä Benita Truber, joka on asiantuntijana luvat- ja valvontahankkeessa, ja toki sitten myöskin kehittämässä tuota luvat- ja valvontapalvelua hankkeen kautta. Lähdetään ihan ensin siitä luvan hakijan näkökulmasta tai tilanteesta ja esitetään tämmöinen kysymys, että miksi yksittäinen sujuva lupaprosessi ei riitä. Ja nyt sitten yleensähän tilanne on se, että voidaan ajatella, että tämmöinen lupaprosessi, että kun se on yhden viranomaisen kehittämä, niin sehän on siihen tilanteeseen laadukas ja toimiva. Mutta sitten voidaan ajatella, että asiakkaalla on kuitenkin se lupatarve on isompi. Esimerkiksi vaikka tätä merituulivoimaa ajatellaan tai maatuulivoimaa, niin lupatarve on usein enemmän kuin se yhden viranomaisen luvitus. Ja toki siis yhdellä viranomaisella voi olla siihen asiakkaan hankkeeseen useampia lupia, mutta se, että ne ratkeisi yhden viranomaisen luvilla, niin ei usein ole realismia. Ja kaikki viranomaisten pyrkii tänä päivänä asiakaslähtöiseen toimintaan ja lupaprosesseja ja palveluita pyritään kehittämään sujuvaksi. Se on niin kuin semmoinen yleissuunta. Mutta sitten tilanne on aika usein sen luvan hakijan kannalta tämä, eli siellä on niin kuin Marikin tuossa tilaisuuden aluksi näytti yhtä meidän kalvoista, niin siellä on useita viranomaisia, joilla on useita lupia, jotka sitten saattaa kohdistua se vaatimus siihen asiakkaan hankkeeseen. Ja sen lisäksi näillä viranomaisilla saattaa olla vielä niin kuin keskinäistä yhteistyötä, Ja siihen, että miten se vaikuttaa sitten siihen kokonaisluvitukseen ja mitä sen hakijan tulee hakea. Mutta se tilanne on aika usein, varsinkin laajoissa hankkeissa, tämänkaltainen. No sitten meillä on tämä luvat- ja valvontapalvelu. Ja sen keskeinen tavoite on mahdollistaa viranomaisten lupapalvelut yhdestä luukusta. Eli jos tuossa vasemmanpuoleisessa ikkunassa on perinteinen tapa, eli luvanhakija asioi kunkin viranomaisen eri asiointipalveluissa hakeakseen niitä tarvitsemia lupia. Lisäksi se selvittää sitten, mitä lupia hän tarvitsee ja näin poispäin. Et siinä on aika paljon, on ollut savottaa, on varmasti edelleenkin savottaa, ja pyritään sitten tämän luvat- ja valvontapalvelun kautta, niin tekemään niin, että luvanhakija pystyy hakemaan tämän luvituksensa, koko lupatarpeensa siihen hankkeeseen liittyen, niin luvat- ja valvontapalvelun kautta. Ei luvat- ja valvontapalvelussa, vaan sen kautta pystyy asioimaan eri viranomaisten kanssa keskitetysti. Sitten mennään seuraavaan. Eli luvat- ja valvontapalvelu mahdollistaa viranomaisille yhden luukun lupapalvelut siten, että jokainen viranomainen voi hyödyntää luvat- ja valvontapalvelua liittymällä palveluun. Tämä palvelu sisältää yhteiskäyttöisiä toiminnallisuuksia hyödynnettäväksi näissä viranomaisten eri palveluissa. Ja nimenomaan luvat- ja valvontapalvelun idea on sisältää niitä yhteiskäyttöisiä toiminnallisuuksia.
ei niin, että rakennettaisiin jotain yhden viranomaisen tarpeisiin pelkästään. Lisäksi tämä muodostaa yhdessä viranomaisten kanssa lupien ja valvonnan palvelujen ekosysteemin, eli luvat ja valvontapalvelu ei yksin ratkaise mitään, vaan toki tässä palvelun tuotannossa sinne luvan hakijalle päin, niin me toimitaan yhdessä ja tuotetaan se palvelu yhdessä. Ja sitten tämä myös tarjoaa viranomaisille sen asiakaslähtöisen tavan tarjota niitä palveluja, mutta toki myöskin niin kuin se palvelun tuottoa ja tuottamista ajatellen, niin hyvin joustavan ja tehokkaan tavan kehittää ja tuottaa palveluja. No, miten tämä prosessi sitten menee? Eli luvan hakeminen. Silloin kun luvat ja valvontapalvelu on viranomaisen käytössä, niin se palveluprosessi menee niin, että luvan hakija ottaa yhteen lupaviranomaisista yhteyttä hänen hankkeensa luvittavista viranomaisista, johon arvelee, että voisi tarvita lupiaan. Useimmitenhän nämä ammattimaiset toimijat, kuten äsken esimerkiksi tämä Karoliina Edistö ja Evry, niin kyllähän he tietävät, että mihin heidän pitää niin kuin ottaa yhteyttä. He tietää, missä niin kuin tavallaan ketkä ne lupaviranomaiset on ja näin pois. Mutta ottamalla yhteyttä yhteen näistä lupaviranomaisista, niin sitten jos tämä lupaviranomainen on liittynyt luvat- ja valvontapalveluun, niin hän ohjaa sen asiakkaan luvat- ja valvontapalveluun. Ja tämä johtuu siitä, että meillä ei ole mitään semmoista julkissivustoa, että luvat- ja valvontapalvelu, että tulee hakemaan täältä ne luvat, vaan tämä perustuu viranomaisten asiakasohjaukseen, koska kaikki viranomaiset eivät ole vielä palvelussa mukana, he eivät ole liittyneet ja heidän kaikki asiointejaan ei ole liitetty tänne, joten kaikissa tapauksissa sitten asiakaskaan ei voi niitä lupia luvat- ja valvontapalvelun kautta hakea, tai ei ainakaan voi kaikkia niitä lupia. Tavoitehan meillä on, että viranomaiset ja heidän asiointinsa olisivat hyvin kattavasti luvat- ja valvontapalvelussa, jolloin sitten tämmöiset monia lupia tarvitsevat luvanhakijat pystyisivät sitten yhdestä pisteestä hakemaan ne kaikki tarvittavat luvat. No sitten kun viranomainen on ohjannut tämän luvanhakijan luvat- ja valvontapalveluun, niin me tarjotaan siellä palvelussa ensin tämmöinen sähköinen lupatarveselvitys, missä tämä asiakas tai luvanhakija voi tehdä tämmöisen selvityksen siitä, että mitä lupia hänen hankkeensa tarvitsee. Tätä ei toki ole pakko tehdä. Eli jos luvan hakija tietää tasan tarkkaan, että mitä lupia hän tarvitsee, hän voi siirtyä suoraan valitsemaan ne tarvittavat luvat. Mutta tämä on sähköinen työkalu kaikille luvanhakijoille kuitenkin, että annetaan se mahdollisuus. Ja tämän jälkeen niin luvanhakija siirretään tunnistautumaan. Eli tuossa tunnistautumisvaiheessa niin asiakas tosiaan henkilönä tunnistetaan ja sitten myöskin siellä tulee sitten hänelle valittaviksi ne yritykset tai yhteisöt, yhdistykset, joita hän voi valtuutuksella edustaa. Eli me tarkistetaan myöskin sitten se valtuus siitä, ja tämä perustuu siis SuomiFi-tunnistuspalveluun ja valtuudet-palveluun. Ja kun tämä on kunnossa, niin asiakas siirtyy sen jälkeen, tai tämä luvanhakija siirtyy tarvittavien lupien kokoamiseen hankkeeksi, ja sitten niiden luvanhakijan perustietojen keräämiseen eli täyttämiseen sitten sinne luvat- ja valvontapalveluun. Eli luvat- ja valvontapalvelu kerää ainoastaan perustiedot näiden kaikkien haettavien lupien, niin kuin, näistä kaikista haettavista luvista. Eli emme hae kaikkia sitten lupakohtaisia substanssitietoja, vaan ne sitten siirretään tuonne myöhempään vaiheeseen. Eli sitten kun asiakas on perustiedot täyttänyt, niin hänet ohjataan viranomaiskohtaiseen asiointipalveluun. Ja näitähän tietysti on useita, jos niitä lupiakin on useita. Ja yksittäisen viranomaisetkin voi olla vielä useampia asiointipalveluita joissain tilanteissa. Eli tietysti niitä asiointipalveluita voi olla sitten tilanteesta riippuen monia. Ja nyt sitten se asiakas, kun hänet on siirretty sinne kunkin luvan osalta sinne viranomaisen asiointipalveluun, niin se voi tosiaan olla viranomaisen oma sähköinen asiointipalvelu, joka on liitetty luvat- ja valvontapalveluun, jolloin se
koko loppuasiointi sen yhden luvan osalta tapahtuu siellä viranomaisen sähköisessä asiointipalvelussa. Tai sitten on tilanteita, joissa kaikilla viranomaisilla ei ole siihen lupa-asiointiinsa tai muuhun hallinnolliseen menettelyyn, niin omaa sähköistä järjestelmää tai ostettua palvelua jostain, niin silloin hän voi käyttää sitten luvat- ja valvontapalvelun kevytasiointia, joka me annetaan tosiaan sitten niin kuin maksuttomasti käyttöön, kun viranomainen liittyy luvat- ja valvontapalveluun, siis silloin, kun viranomainen sitä tarvitsee. Eli on tämmöinen toinen vaihtoehto. Tämä takaa sen, että luvanhakija saa niin kuin täytettyä kaikki nämä hankkeensa tarvitsemat lupahakemukset sähköisesti. Eli se sähköinen asiointi tarjotaan niin kuin koko kautta linjan sitten sille luvanhakijalle. Ja nyt sitten, kun tämä asiointi tapahtuu siellä asiointipalveluissa, niin toki sitten viranomaisen sähköisestä asiointipalvelusta, aina kun siellä se asia etenee, niin sieltä tilatietoja siirretään takaisin luvat- ja valvontapalveluun, jolloin sitten jos katsotaan tuota kohtaa 7, niin tämä lupahakemusten seuranta yhteisestä näkymästä sekä viranomaiselle, kaikille niille viranomaisille, jotka on siinä hankkeessa mukana, mutta myöskin sille luvanhakijalle, niin näkyy sitten, että missä mennään, tarviiko jotain lupaa täydentää. Siellä myös on mahdollisuus viestitellä sekä asiakkaat että eri viranomaisten välillä. Eli tämä tarjoaa semmoisen kokonaisnäkymän siitä. Ja sitten kun tulee se tilanne, se loppupäätös, eli viranomainen antaa hyvin suurella todennäköisellä niin kuin luvan, niin se lupapäätös sitten tulee viranomaisten omista järjestelmistä, mutta luvat- ja valvontapalveluun tulee merkintä siitä, että se on käsitelty. Eli varsinainen lupapäätös, oli se sitten mikä tahansa, niin se tulee viranomaisen omista järjestelmistä, mutta sitten tieto siitä, että tämmöinen päätös on tehty, eli prosessi on siltä osin niin kuin valmis, niin se tulee vielä tuonne luvat- ja valvontapalvelu, eli siitä yhteisestä seurantanäkymästä näkee kaikkien lupien tilanteen alusta loppuun saakka. No sitten, miten tämä homma toimii niin kuin luvan hakijan, luvittavan viranomaisen ja luvat- ja valvontapalvelun kanssa, niin tässä on kuva siitä, että mikä tuo yhteistyö, yhteinen palveluntuottoketju on. Eli tämä vaatii viranomaisia hyvin vahvasti, viranomaisten nykyisiä järjestelmiä hyvin vahvasti, ja nyt taisi ilmeisesti käydä niin, että siellä varmaan Kristianilla nyt sitten akku loppui nyt kesken, mutta ehkä pärjätä, vai onko Penita siellä langan päässä? Haluatko? Mä oon täällä langan päässä, mutta kuinka paljon häneltä nyt jäi, mun pitää ottaa toi esitys hetkinen tähän näin esille, niin muistan, taisi olla ihan viimeisiä dioja, mikä oli siellä meneillään Kristianilla, niin jos sieltä jotain olennaista jäi Kristianilta sanomatta, niin voit täydentää. Mä voisin siinä välissä nostaa tänne keskusteluun, on tullut tällainen kysymys, että mikä on luvat- ja valvontapalvelun ja ympäristöministeriön yhden luukun palvelun hankkeiden välinen suhde. Ja mä nyt voin sillä tiedolla, mikä mulla on, niin tämä luvat- ja valvontapalvelu on huomioitu täällä ympäristöministeriön yhden luukun palveluiden hankkeen niin kuin kehittämisessä. Eli se tieto, mikä minulla on tällä hetkellä, niin tämä luvat- ja valvontapalvelua tullaan kehittämään, jotta sitä voidaan käyttää tällaisena asiakkaalle näkyvänä yhtenä luukkuna. Ja nämä eivät ole poistumassa mun käsittääkseni esimerkiksi niin kuin ympäristöasioiden nämä sähköiset palvelut eivät ole poistumassa mihinkään, mutta sieltä ollaan rakentamassa yhteyttä sitten tähän luvat- ja valvontapalveluun, että se tieto liikkuu siellä molempiin suuntiin. Niin tämä on se käsitys, mikä minulla on, että tämä tulee olemaan vahvasti mukana jatkossa sitten, kun siirrytään tuohon lupa- ja valvontavirastoon, niin tämä luvat- ja valvontapalvelu.
Mutta onko Penita saanut kiinni siitä, mitä jäikö Kristiinilla jotain olennaista siinä sanomatta? Joo, mä voin ottaa tuon esityksen esille, mutta onko Kristiin jo tullut takaisin langoille? Ei varmaan. En huomaa, että olisi tullut. Mä yritän jatkaa siitä, mihin hän jäi. Hetkinen. Kiitos. Ja nyt pitäisi esitys näkyä ja oli varmaan tämä kuva. Hetkinen. Näkyykö mun esitys? Mulla on ollut vaikeuksia esittää. Nyt näkyy. Näkyy, okei, hieno juttu. Kyllä. Joo, kiitos. Eli Kristian puhui tästä kalvosta, mutta nyt pitää hän sanoa, että ihan tarkkaan tiedä, kuinka paljon ehti puhumaan tästä lupia ja valvonnan ekosysteemistä, miten se toimii, mutta kuitenkin näitä kaikkia palikoita tarvitaan, että tuo luvat ja valvontapalvelu on tuossa keskellä ja sitten se yhteys näihin viranomaisten palveluihin näkyy tuossa vihreässä laatikossa. Ja sitten tietenkin tarvitaan myös sitä asiakasohjausta viranomaisten verkkosivulta ja myös sitten tuolta Suomi.fi-verkkopalvelusta. Eli ne kuvaukset tehdään sitten sinne palvelutietovarantoon. Ja tietenkin me hyödynnetään myös näitä Suomi.fi-muita palikoita kuin tunnistusta ja valtuuksia ja myös palveluväylää. Mutta se, mitä tästä vielä hyödyt asiakkaalle ja viranomaisille, niin tällainen kuvaus tästä näin, että mitä tämä tarkoittaa tosissaan asiakkaalle, että on kysymys yhden luukun palvelusta ja tätä kautta pystyy hakemaan niitä tarvittavia lupia, velvoitteita keskitetysti niin kuin erityisesti tällaisissa, missä on monilupaisissa hankkeissa. Ja tuolla alapuolella näkyy sitten nämä viranomaisen hyödyt, eli viranomaiset pystyy sitten järjestämään nämä asiakaslähtöisesti nämä palvelut yhdestä luukusta asiakkaalle, että ei tarvitse moneen eri asiointipalveluun linkittäytyä, vaan että kaikki löytyy yhdestä paikasta. Sitten Kristian mainitsi myös tästä, että meillä on tämä lupatarveselvitys, eli asiakkaalla on siis mahdollista ilman, että tarvitsee kirjautua luvat ja valvontapalveluun, niin tarkistamaan, että minkä tyyppisiä lupia tarvitaan siihen omaan hankkeeseen. Ja vastaavasti sitten, mitä ne tarkoittaa viranomaisille, on, että niin nämä sähköisen eri lupavaatimukset huomioivat tämä lupatarveselvitys ja asiakkaiden ohjaus tarvittavien asiointi vähentävät myös sitten viranomaistyötä. Ja mitä ehkä tärkein on tässä luvat- ja valvontapalvelun osalta, on nämä, että tämä on kysymys yhteiskäyttöisestä palvelualustasta. Ja tämä niin kuin mahdollistaa nyt sitten näiden lupapalvelujen kehittämisen nykyistä asiakaslähtöisemmin ja joustavammin ja tehokkaammin. Täältä löytyy myös tätä kokonaiskuvan seurantaa palvelun kautta ja myös niin kuin vastaavasti myös sitten viranomaisille on tällaista niin kuin kokonaiskuvaa, nähdään asiakkaan hankkeesta myös niihin hakemustietoihin ja minkä tyyppistä asiakasviestintää on tapahtunut sitten hankkeen muihin viranomaisiin liittyen. Ja se, mitä yksi todella tärkeä on myös tietenkin, että näiden tietojen kerääminen kertaalleen, että jos kerran asiakas on tänne syöttänyt tietoja tänne luvat- ja valvontapalveluun, niitä pystytään hyödyntämään uudelleen seuraavissa asioinneissa. Ja tässä oli vielä, että viranomaisilla on keskeinen rooli. Ja tämä ekosysteemiajattelu, niin tämä toimii, tämä yhden luukun malli, vain jos kukin viranomaiset on liittänyt omat lupapalvelunsa tänne luvat- ja valvontapalveluun. Eli tarjoaa sitten myös nämä omat asioinnit. Tämä tarkoittaa sitä, että pitää liittyä, ei pelkkä linkitys ei riitä. Eli tämän sähköisen asiointipalvelun liittäminen luvat- ja valvontapalvelun mahdollistaa nykyisten viranomaisjärjestelmien tämmöisen täysmittaisen hyödyntämisen. Tarvittaessa myös viranomainen voi ottaa käyttöön tämän palveluun näitä kevyitä asiointitoimintoja. Niistä kannattaa käydä tarkistamassa. Mä laitoin tuonne keskustelufiidin tämän meidän luvat- ja valvontapalvelun tukisivuston osoitteen, että löytyy tietoa sekä suomeksi että ruotsiksi. Näissä määrätyissä menettelyissä niin asiakas voi tietyissä tilanteissa itse valita palvelukanavan, mutta
Mutta jotta tämmöinen yhden luukun palveluautomaattimien määräaikojen seuranta toteutuu, niin se toteutuu vaan nyt sitten tämän luvat- ja valvontapalvelun kautta. Ja luvat- ja valvontapalvelu automatisoi nämä määräaikojen seuran ja niihin liittyvät ilmoitukset ja vähentää näin sitten viranomaisten henkilötyöt. Ja tässä oli vielä sitten luvat- ja valvontapalvelusta nyt ja siihen liittyvästä kehittämisestä. Eli luvat- ja valvontapalvelu toiminnassa jo vuodesta 2020 lähtien. Täältä löytyy jo teollisuuslaatuksen perustamiseen tai muutokseen liittyvät avin myöntävät ympäristöluvat sekä tukesin myöntämät nämä kemikaaliturvallisuusluvat yhtenä kokonaisuutena. Lisäksi sitten tämä palveluun sisältö laajeni näillä uusiutuvan energian tuotantolaitosten lupamenettelyillä, eli RED 2 kesällä 2021, ja tapahtuman järjestämisen palvelukokonaisuus on otettu tuotantokäyttöön alkuvuodesta 2024. Ja nyt tällä hetkellä tämä palvelun kehittämisen painopiste nyt tänä vuonna ja vuoteen 2026 on tähän vihreän siirtymän luvituksen sujuvoittamiseen. Eli me olemme saaneet tätä Repower EU-rahoitusta ja näitä kehitystarpeita pyritään nyt tunnistamaan palautteen ja yhteisten palvelumuotojen kautta. Tässä oli vielä tämä meidän tukisivuston osoite ja se löytyy myös tuolta keskustelufiidistä. Kiitos. Kiitokset Penitalle ja Kristianille. Onko tässä vaiheessa kysymyksiä? Keskusteluun ei ollut tullut lisää kysymyksiä, mutta onko jollakulla tässä vaiheessa kysyttävää? Ei nouse käsiä, joten kehottaisin lämpimästi, että ainakin viranomaiset voi käydä tutustumassa tuolla luvat- ja valvontapalvelussa ja miettimässä sitä, että miten siihen oma liittyminen onnistuisi. Mutta sitten siirrymme seuraavaan aiheeseen. Meillä on Timo Lotti, joka kertoo merituulivoimasta, hanketoimijan näkökulmasta ja oikeastaan sen pitemmittä puheitta. Ole hyvä, Timo. No niin, kiitoksia. Ollut tosi mielenkiintoisia esityksiä tässä. Näettehän oikein lämmennyt sopivasti ja ehkä tämän koen, että olen tämmöisenä asiakkaana tässä nyt. Ja sitten harjoitellaan tämä jakaminen vielä. Miltä tämä näyttää nyt tällä hetkellä? Meillä näkyy tällä hetkellä se sinun nämä kaikki diasi, tämä ei ole se esitys. Okei. Moodi tänne meille päin näkyvillä. No miltäpäs nyt näyttää? Joo. Nyt näyttää oikein hyvältäkin. Joo, mä otan tuon kameran pois, niin tehdään tämä sama juttu mitä muutkin, että ei kuormittaa linjaa liikaa. Eli tosiaan kiitoksia esittelystä ja hienoa, että tähän monimutkaisen maailmaan kehitetään palveluja ja taidan tässä nyt tosiaan, niin kuin sanoin, niin edustaa vähän asiakasta ja tämmöinen ainakin tuli tunne, kun tuossa esityksiä kuunteli. Mun nimi tosiaan on Timo Lotti ja edustan yritystä Eolus ja sen meneillä olevia merituulivoimahankkeita täällä Suomessa. Meillä on kaksi tuossa talousvesivyöhykkeellä jo hieman edennyttä hanketta, Navakka ja Vellamo, ja Porin ja Rauman edustalla tosiaankin. Nyt on kuultu YVAsta ja talouslain valmistelusta, kuullaan sitten seuraavaksi. Tarkoituksena tämän esityksen aikana valottaa, mitä hankekehittäjät tekee, vähän taustoja ja toimintaympäristöä, ja eli kaikkea mitä muuta he tekevät, kun anovat lupia ja tekevät YVAa. Eli oikeastaan siitä, että mikä tämä hankekehittäjän rooli on tässä niin kuin merituulivoiman kehittämisessä. No ihan ensiksi täytyy sanoa, että meitä on monia. Itsekin tulen tietyllä taustalla tähän, mutta ennen kaikkea niin meitä on tässä niin kuin hankekehityksessä monenlaisella taustalla. Lähinnähän tämä on asioiden edistämistä, projektihallintaa, ja siihen ei ole mitään sellaista tiettyä koulutusta tai
vaadittua työkokemusta. Toki joku tietty tausta siellä on, joka yleensä liittyy tähän, mutta harvemmin mitään sellaista niin kuin erityistä vaatimusta. Ja semmoisen huomioon mä sanon tässä, että mä puhun ehkä hankekehityksestä, mutta mä tarkoitan sillä tässä kohtaa merituulivoiman hankekehitystä. Mun oma työhistoria on sellainen, että mä oon ollut tässä nyt 1,5 vuotta näiden kahden hankkeen kimpussa. Ja tausta on semmoinen, että mä oon 10 vuotta ollut erilaisten uusiutuvan energian projektien kanssa tekemissä, teknologian kehittämistä tehnyt ja siihen liittyvää tämmöistä tietysti pienimuotoista merentutkimusta ja laitteiden asennusta ja merioperaatioita ja sen sellaista, mutta myöskin tietysti YVA ja tutustunut lähinnä tuon Britannian YVA-lainsäädäntöön ja tuun sitä kautta tänne niin kuin Suomeen ja kaiken kaikkiaan mä oon tullut aika ummikkona, näin mä oon kokenut ja tässä on ollut paljon oppimista ja todella mielenkiintoinen ajanjakso takana. Eli yhtä kaikki me tullaan tosi monella taustalla tähän maailmaan. Otan tilaisuuden kertoa vähän yrityksestä Eolus. Ollaan aika tämmöinen tyypillinen hankekehittäjä. Noin 150 työntekijää on perustettu yli 30 vuotta sitten vuonna 1990. Tämä on ruotsalainen alun perin tämä yritys. Tällä hetkellä identifioi itsensä pohjoismaalaiseksi. Toimintaa meillä on 7 maassa ja oma operointi asettia tai näitä tuotantolaitoksia on noin gigawatin verran. On maatuulivoimaa käytännössä ja sitten kokonaishankekehityssalkku on noin 30 gigaa tällä hetkellä ja se jakautuu tuollaisen 250 erilaisen hankkeen välillä. Ja tässä graafisesti tämä sama Suomi edustaa siinä tuommoista 1/5 osaa koko tästä Eoluksen hankeportfoliosta ja siitä 1/5 osasta noin 1/2 on maa ja toinen puoli merituulivoimaa. Suomessa on myöskin hankkeita aurinkovoiman puolella ja energiavarastohankkeita, tämmöisiä hybridihankkeita. Amerikka on tuossa noin, se on lähestulkoon pelkästään aurinkoa, mutta tämä muut Itämeren alue tässä näin, niin Puola, Baltia, Ruotsi, Suomi, niin täällä on jokaisessa nyt tämmöistä hybridia tai sitten joka tapauksessa näitä kaikkia mainittuja energiamuotoja. No, siinä oli tosiaan lyhyt yritysesittely ja siirrytään päivän aiheeseen, että mitä ne merituulivoiman hankekehittäjät tekee ja mitä tämä hankekehitys on niin kuin sisältäpäin, miltä se näyttää. Ja tässä on yksi näkökulma siihen. En väitä, että tässä tulee kaikki näkökulmat tosiaan käsiteltyä nyt. Tuossa tuli aikaisemmin jo esille se, että nämä on pitkiä hankkeita. Ja sitten se on niin kuin sellainen asia, mitä ei voi koskaan unohtaa tässä näin. Eli tässä projektin aikana tulee monenlaisia vaiheita. Yksi niistä on tietysti tämä alkuvaiheen luvitus, mutta sitä edeltää monta kertaa vuoden ja pidempikin esiselvitysvaihe, jossa selvitetään näiden hankkeiden mielekkyys noin niin kuin perusteiltaan. Ja siinä sitten jossain vaiheessa siirrytään tietysti tähän ympäristövaikutusten arviointiin ja tähän luvitusvaiheeseen. Mutta hankekehittäjä tekee myöskin muuta tähän liittyvään, eli osallistutaan teknologian kehittämiseen, jos ei välttämättä ihan suoraan niin kuin siihen teknologian kehittämiseen, niin ollaan eri tavalla sidosryhmien kautta mukana ja tavataan sitten aika paljon muitakin kuin viranomaisia. Ja tämä pitkä aikataulu ei tietenkään ole viranomaisten kannalta välttämättä se suuri ongelma, mutta siihen liittyy se iso mutta, että nämä tapahtuu tosiaankin niin kuin sidosryhmien ja yritysten kanssa yhteistyössä nämä edistämiset, niin yrityksillä on erilaisia kykyjä sitten olla tässä mukana ja kun tiedetään, että investointipäätökset tapahtuu tuolla 5-10 vuoden kohdalla ja hankintapäätökset samalla, niin aika monelle yritykselle on tässä alkuvaiheessa vaikeaa
hahmottaa sitä, että yhteistyö hankekehittäjän kanssa tai näissä hankkeissa mukana oleminen ei tarkoita nopeita liikevaihtoa. Ja tosiaan tässä niin kuin on yrityksissä eroja, että toiset pyrkii pitkiin kumppanuuksiin ja osallistuu näihin niin kuin rahoituksen kautta ja osallistuu monella muulla tavalla kuin ehkä sitten suoraan liiketoiminnan edistää sitten yleisesti näitä hankkeita, mutta joillekin yrityksille se on suoraa heti välitöntä liiketoimintaa. Tämä on osittain haaste, tämä on osittain sellainen asia, mikä pitää ottaa huomioon. Mutta summa summarum, niin tällä slaidilla haluan esittää sen, että vaiheita on monia, aikataulu on pitkä ja vaiheita on monia. Sitten tämän hankekehityksen konteksti tai viitekehys, niin hankekehityksen ympärillä pyörii paljon erilaisia tekijöitä. Ja hankekehittäjän rooli on yksi, jos haluaa sen niin kuin laittaa yhteen lauseeseen, on löytää tyydyttävä lopputulos kaikkien näiden toimijoiden tai osa-alueiden näkökulmasta. Alkuvaiheessa tietysti korostuu tuo lainsäädäntö, josta nyt on kuultu, ja jonka asiantuntijoita te olette, jonka asiakkaana me ollaan. Luvat ja selvitykset, ne on hyvin isossa roolissa siinä vaiheessa, kun tehdään yhteistyötä nyt yhteisviranomaisen kanssa, eli elyn kanssa tässä, ja sitten tietysti jatkossa tulee energiavirasto mukaan tässä talousvesivyöhykkeellä, ja nykyisinhän siellä on sitten jo metsähallitus ynnä muuta, että viranomaisyhteistyö on niin kuin tässä lupapuolella niin kuin korostunutta, mutta ei pelkästään. Eli vaan liittyy paljon muutakin. Sitten alusta lähtien mukana on myös erilaisia teollisia toimijoita, jotka liittyy YVAan ja sitten myöskin sitten myöhemmässä vaiheessa näihin rakentamisasioihin. Ja siellä sitten yhteistyö on monta kertaa, se on joko tämmöistä perinteistä kaupallista toimintaa tai sitten pitkän tähtäimen kumppanuuksia, niin kuin mä tuossa äsken taisin sen mainitakin. Ja tämä sitten kulminoituu siihen, että rahoitus ja rahoittajakumppanit on sitten oikeastaan se kolmas ja meidän kannalta ehkä se kaikkein tärkein asia, joka mahdollistaa sen, että näitä hankkeita voidaan viedä eteenpäin. Ja siinä sitten tietysti mietitään koko ajan sitä, että onko hankkeet taloudellisesti elinkelpoisia, että heillä on omat odotukset sijoitetulla pääomalle. Eli tämmöisen kolmijalan keskellä toimii sitten hankekehittäjä, jotka tuossa nyt oikealla näkyy noin viime vuoden marras- tai lokakuun aikana olevat tutkimusluvat tuolla merialueella. Ja niitä on aika monia. Ja sieltä voi tietysti miettiä, että riittääkö resursseja ja rahaa ja lupia ihan kaikille. Se ei ole tämän esityksen varsinainen aihe. Tätä mä voi ohittaa tässä, vaikka se on nyt jo käsitelty moneen otteeseen. Sen verran mainitsen nyt tästä vielä, että lupaprosessin aikana meillä on viranomaissidosryhmien lisäksi niin ympäristöpalveluiden tuottajat isossa roolissa ja hyvä konsultit, niin kuin tuossa Karoliina toi sen esiin ja toi muutenkin tätä hankekehittäjän roolia mukavasti siinä jo. Ja sitten lakitoimistot on myöskin tämmöinen iso yhteistyötaho. Mutta tämän lisäksi meidän täytyy tietysti sanoa, että tässä ei ole kaikki, että paikalliset asukkaat on erittäin isossa roolissa, kunnat, alueelliset yritykset ja tietysti valtakunnalliset yritykset ja erilaiset järjestöt. Ja tämä viitekehys on sitten se, missä me tässä lupaprosessissa ollaan mukana. Se, minkä takia mä otin tämän alakuvan tähän, on se, että tällä hetkellä tämä on aika selkeästi jakautunut nyt kahtia, että on tämä maapuolen, eli sähkönsiirtoreitit, ja sitten on meripuolen, ja se rakentaminen sinne, niin ne on eriytynyt. En ota siihen kantaa nyt, että mikä on hyvä tai huono. Pääasia, että homma toimii, ja siellä näyttää olevan ihan hyvä meno päällä. Tämä meno jatkukoon.
Sitten on tämä teollinen toimintaympäristö. Tämä ehkä näy niin selvästi ulospäin ja yhteistyö täällä, kun se perustuu kumppanuksiin ja tämmöiseen perinteiseen kaupankäyntiin, niin se on ehkä vähän erilaista kuin viranomaisten kanssa yhteistyö. Ja tässä voi nyt sitten sanoa, että nämä viiteryhmät, jos tuolta nyt alhaalta aloittaa, niin sähkölle pitää olla käyttöä, muuten hankkeet ei etene. Ja tällä alueella hankekehittäjät työskentelee tosi tiiviisti. Siellä on sitten teolliset sähkönostajat ja siihen liittyy esimerkiksi vihreä teräs tai sitten sähkön siirtotoimijat, Fingrid ja paikalliset sähköyhtiöt tai sitten uusiutuvien polttoaineiden valmistajat ja vetytoimijat. Sitten saatavilla oleva tekniikka on semmoinen, että sen on oltava kypsää ja sen on oltava luotettavaa. Ja hankekehittäjät aika harvoin suoraan osallistuu tähän, mutta he ovat kuitenkin niin kuin tämän osan merkittäviä asiakkaita ja siinä on tietysti pysyttävä lähellä, että tiedetään missä mennään ja kuinka paljon maksaa. Ja silloin kun me puhutaan tästä tekniikasta, niin on nämä turbiinivalmistajat ja perustukset, niiden kehittäjät ja valmistajat. Monta kertaa on telakoita tai tämmöisiä offshore-rakentajia. Sähkönsiirto maalla ja merellä on sitten taas ihan oma alueensa ja mukaan lukien sähköasemat, joita tämä kattaa myöskin. Sitten täällä vasemmalla ylhäällä infrastruktuuri on semmoinen, mistä me joudutaan huolestumaan tai huolehtimaan. Eli tuulipuistot on valtavia laitoksia ja niiden rakentaminen, huolto, se vaatii tilaa, se vaatii laitteita, osaamista, materiaalia ja siihen kun satamat ja logistiikka on se, johon me tähdätään tässä kohtaa ja halutaan varmistaa, että he osaavat kehittää asioita oikeaan suuntaan. Toki tämä on molemmin puolista. Ja sitten on tietysti nämä merelliset operoijat alussa. Nyt tälläkin hetkellä tutkimusalukset on semmoinen, mistä varmaan jo voi sanoa, että niistä on pulaa oikeanlaisista tutkimusaluksista Suomen alueella, mutta erityisesti asennusalukset, jotka sitten aikanaan tulee näitä tuulipuistoja tuonne merelle rakentamaan, ne tulee olemaan kriittisessä roolissa ja sitten tietysti huoltoalukset, jotka tämän koko elinkaaren ajan sitten operoi siellä ja pitää huolta siitä, että sitä puhdasta sähköä tulee mahdollisimman häiriöttä. Ja nämä kaikki tässä mainitut teollisen toimintaympäristön alueet, ne luovat sitten perustan tälle projektin etenemiselle. Niiden pitää olla kunnossa, jotta investointipäätökset lähtee liikkeelle. Ja sitten on tämä kivijalan tai rankin kivijalka tässä koko hommassa, eli rahoittajat. Vaikka alkuvaiheessa nämä hankekehitykset rahoitetaan hankekehittäjien voimin ja tehdään muun muassa pohjatutkimuksia YVA ja sen sellaista, niin aika nopeasti ne skaalautuu semmoisiksi monimiljoonaisiksi hankkeeksi. Että jos nyt alkuvaiheessa puhutaan miljoonista tai muutamasta miljoonasta, niin heti kun edetään niiden pohjien tarkempaan tutkimukseen, teknisiin tutkimuksiin, niin ollaan heti budjetissa 10 tai useita 10 miljoonia. Ja sitten kun tämä koko luvitus on viety loppuun ja hankekehittämisen kustannukset on niin kuin kaikki kerätty, niin useasti on 50-100 miljoonaa siinä vaiheessa kulutettu rahaa. Ja tässä vaiheessa ei edes olla vielä siinä, että oltaisi tehty päätöstä hankkeen toteuttamisesta ja tämä kaikki, mikä tähän mennessä on kulutettu, niin se on suurta riskirahaa. Ja sitten jossain vaiheessa syntyy se investointipäätös ja lupaprosessit on siinä vaiheessa tyypillisesti valmiita. Tiedetään tasan tarkkaan kaikki riskit ja kustannukset. Ja tässä kohtaa me ollaan monta kertaa siellä 10 vuoden päässä siitä hankkeen aloittamisesta. Tämä koko rahoittajaympäristö, tämä sitoo paljon tämmöisiä lyhenteitä, deveksiä, kapeksiä, opeksiä, LCOita. Ja nämä kustannukset on tietysti semmoinen, mitä on tuossa, mä olen
avannut tuohon yhden tämmöisen esimerkin, mikä on osittain kuvitteellinen esimerkki, mutta tosielämän luvuilla kuitenkin tietyllä tavalla Suomessa ei ole kelluvaa kehitteillä tällä hetkellä kovin vakavasti ainakaan. Ja tämä on Britanniasta tämä laskelma, eli siellä ei ole myöskään jäitä harminamme. Ja siitä sitten muodostuu tämmöinen yhteismitallinen summa LCOE tai Levelized Cost of Electricity, joka sitten on se, mitä investorit tuijottaa silloin, kun ne tekee arvioita siitä, että joku hanke on kannattava, että kannattaako tehdä aurinkoa, kannattaako tehdä tuulivoimaa maalle merelle tai vai miten se tehdään vai tehdäänkö ydinvoimaa. Sitten oikeastaan tämä hankekehitys noin niin kuin tämmöisenä vähän niin kuin summana, niin se tosiaan sitoo nämä kolme aluetta yhteen. Hankekehitysyhtiöthän on tämmöisiä, ne on kauppatavaraa, semmoinen lyhenne taas kuin SPV, Special Purpose Vehicle, niin se on se yksikkö, jota näissä pyöritetään. Lähestulkoon kaikki hankkeet on tällaisia, voisi sanoa, että varmasti on kaikki. Ja se keskeinen arvo mitataan pankitettavuudella, eli sillä myyntikelpoisuudella. Tämän, sanotaan, että tämä on ehkä se hankekehityksen niin kuin se tärkein tavoite, eli saada tämän hankeyhtiön arvo mahdollisimman hyvin pidettyä ylhäällä tai jopa kasvatettua. Ja sitten näitä aikanaan myydään joko yksittäin tai sitten tämmöisinä hankesalkkuina sijoittajille. Ja sitten välillä tulee tuskaa ja välillä tulee voittoa. Ja tämä on tätä riskibisneksen puoli. Ja se, mitä me tehdään, yritetään hallita niitä riskejä. Tämä on oikeastaan se kalvo, minkä mä nyt tässä haluan vielä niin kuin tästä hankekehityksestä jättää mieleen, että puhutaan näistä perusedellytyksistä hankekehityksen etenemiselle, että toki siellä on niin kuin lait ja luvat, mutta se toimintaympäristö on muuten oltava semmoinen ennakoitava ja taloudellisesti houkutteleva, johon tietysti tämä luvitusprosessi aika isolta osalta liittyy. Toki siellä on sitten verotusta ja yleistä hintatasoa ja energiamarkkinoiden erilaisia tulokulmia, jotka vaikuttaa siihen, että ei se ole pelkästään luvista kiinni, mutta luvat ja tämä lupaprosessit on toki yksi iso osa tässä asiassa. Ja tietysti se, että on olemassa semmoista tervettä tarvetta sille lopputuotteelle, eli vihreälle sähkölle. Ja tärkeä asia on se, varsinkin kun nyt puhutaan tästä alkuvaiheesta, niin teknologiset edellytykset, ne on oltava kypsää, kilpailukykyistä silloin, kun sitä tarvitaan, tai oikeastaan mielellään ennemmin, koska näissä teknologiassa on aina riskejä, ja ne vaikuttaa jatkorahoituspäätöksiin, ja vaikuttaa sitä kautta näiden hankkeiden etenemiseen. Ja tuo ympäristöolosuhteet, ehkä Suomen olosuhteista, voisi korvata sillä, että jääolosuhteiden hallinta tai jääolosuhteet. Ja näitä hankkeita ei kehitetä tyhjiössä. Meillä on, jos on mainittu, näitä sidosryhmiä paljon, ihmiset, yritykset, merenkulkijat, erilaiset merelliset elinkeinot, kalastus ja kauppa, merenkulku. Kaikkien tämän kanssa meidän pitää pystyä olemaan harmoniassa, muuten tämä ei lennä. Ja siis itsestäänselvä asia on se, että jos näitä hankkeita ei tehdä kestävästi, niin koko tältä hommalta putoaa pohja pois. Eli siinä taas niin kuin yva tulee sitten isoon rooliin tässä asiassa, mutta myöskin moni muu asia, että ihan yritysten oma toiminta. Ja tietysti lopuksi täytyy semmoinen mainita, että vaikka meillä tekijöistä ja huippuosaajista aina puhutaan, mutta kyllä meillä niin kuin Suomessa tällä hetkellä, niin kuin, että jos tämä toimiala aletaan skaalaamaan, niin aika nopeasti tulee se tilanne, että
osaamisesta tulee puutetta. Se ei ole pelkästään ihmisiä, vaan siellä on sitten myöskin tämmöisiä niin kuin muita kyvykkyyksiä, kuten esimerkiksi merirakentaminen ja näiden kaikkien laitteiden, mitä tämä vaatii, niin tuominen sinne paikalle tai valmistaminen sillä tavalla, että se on kaiken kaikkiaan kannattavaa. Kaikki ei mene aina välttämättä niin kuin on suunniteltu, ei edes Strömsössä, eikä varsinkaan siellä. Nimittäin Ruotsi tässä teki reilu viikko sitten päätöksen, tai Ruotsin valtio teki päätöksen, että ne nämä Itämeren alueen merituulihankkeet hylkää niiden hakemukset. Ja Suomessa on tämä vastaava riski realisoitu viime keväänä tuolla talousvesivyöhykkeellä, tai siellä tuli aikalisä, niin kuin se on sanottu. Ja tällaista tämä on, pari askelta eteen ja kolme taakse, mutta sen voi sanoa, että elämä jatkuu, ja mä luulisin, että seuraavassa esityksessä me kuullaan Noutilta sitten, että miten se jatkuu. Omasta puolestani kiitoksia. Suuret kiitokset myös Timolle. Oli erittäin mielenkiintoinen esitys ja ainakin itse näin viranomaistahoa edustavana, niin oli oikein hieno kuulla tätä asiakasnäkökulmaa, niin kuin mainitsit. Ja ainakin itselle tämä esitys toi hyvin sellaista konkretiaa ja siitä, että niin kuin miten laajat ja monimuotoiset nämä teidän toimintaympäristöt oikeasti ovat, niin oli kyllä silmiä avaava esitys ainakin minulle. Kiitoksia mahdollisuudesta. Esintä. Kiitos. Tänne keskusteluun ei ole tullut nyt kysymyksiä, mutta olisiko jollakulla tällä hetkellä halua kysyä Timolta jotain? Ilmeisesti ei. Meillä on kovin hiljaista yleisöä tänään, mutta sitten voidaan siirtyä varmaan tähän Outin esitykseen, eli Outi Viden Temistä tulee meille esittelemään talousvyöhykkeen merituulivoimalakia. Ole hyvä, Outi. Kiitos. Mä laitoin nyt jaon ja nyt mä klikkasin vielä tuohon esitysmoodiin, niin näkyisikö nyt? Nyt näkyy oikein hyvin. No niin, hyvä juttu. Eli mä oon tosiaan Outi Ville ja tuolta työ- ja elinkeinoministeriön energiaosastolta ja uusiutuvan energian ryhmästä. Talousvyöhykkeen merituulivoimalaki on ollut meillä aikamoinen ponnistus tässä viimeisen vuoden aikana. Ja nyt ollaan tosiaan siinä vaiheessa, että ollaan tuolla eduskunnan valiokunta käsittelyissä. Täällä on Tuuli Oikarinen on toiminut tässä lakivalmistelussa juristina ja on sitten lain esittelijä. Mutta minä käyn nyt tässä näitä pääkohtia läpi ja katsotaan, herääkö kysymyksiä sitten tästä aihealueesta. Tässä onkin tosi hyvin tullut jo tätä laajempaa kontekstia merituulivoiman hankekehittämisestä tähän pohjaksi. Ja ehkä nyt alkuun vähän selkeytyksenä, että mistä ensinnäkin talousvyöhykkeessä on kyse. Eli tosiaan nyt kartalla näkyvästä vaaleamman sinisestä alueesta. Ja erona aluevesiin se, että kyse on kansainvälisestä merialueesta, eli tämä ei ole osa Suomen valtiota, ja vain osa Suomen laista soveltuu. Eli meillä ei niin kuin valtiona mitään tämmöistä yksinomaista oikeutta tähän alueeseen kaikilta osin ole, mutta meillä on kuitenkin oikeus tämän taloudelliseen hyödyntämiseen sitten YK:n merioikeusyleissopimuksen nojaan. Ja mitään merituulivoimaa ei ole vielä rakennettu talousvyöhykkeelle, mutta hankkeita on kyllä kehitteillä paljon. Eli tämä lakihanke, mikä meillä on ollut valmistelussa, talousvyöhykkeen merituulivoimalaki, niin koskee tosiaan nyt pelkästään noita talousvyöhykkeellä olevia menettelyitä. Eli sitten siellä aluevesillä, niin Suomen kuin Ahvenanmaankin osalta, niin on sitten omat menettelynsä ja Suomen aluevesien osalta, niin siellä on sitten Metsähallitus tärkeä toimija, joka järjestää näitä
huutokauppoja merituulivoima-alueista. Mutta minkä takia tällainen lakihanke? Niin voin sanoa, että tässä nyt on jo vuosia sitten kyllä tunnistettu se, että ehkäpä siinä sen myötä, kun hankekehittäjät aktivoituivat merituulivoima-hankekehittämisessä myös siellä talousvyöhykkeellä, niin on kyllä tunnistettu, että ne pelisäännöt on tällä hetkellä puutteelliset. Eli meillä on olemassa tämä nykyinen talousvyöhykelaki, joka on parikymmentä vuotta vanha. Ja se nyt niin kuin periaatteessa antaa raamit hyvin monenlaiseen toimintaan, mutta ei ole millään tavalla niin kuin merituulivoimaspesifi. Että silloin 20 vuotta sitten, kun tätä lakia valmisteltiin, niin ei vielä tuntunut kovin realistiselta varmastikaan, että sinne talousvyöhykkeelle syntyisi merituulivoimahankkeita. Ja tämän myötä siellä niin kuin ei ole mitään selkeää menettelyä siitä, että miten tämä käyttöoikeus alueeseen voitaisiin myöntää tilanteessa, jossa useampi toimija on kiinnostunut samasta alueesta, koska nämä nyt mitä toiminnot, mitä sinne on luvitettu sinne talousvyöhykkeelle, ne on tähän asti ollut tämmöistä putki- tai kaapelityyppistä, ja niissä tällaista useampi toimija kiinnostunut samasta isommasta merialueesta, niin ei ole niinku tämmöistä tilannetta tullut. Ja nyt sitten tässä Petteri Orpon hallituksen ohjelmassa tunnistettiin, että merituulivoiman pelisäännöt on siellä talousvyöhykkeellä erityisesti puutteelliset ja lainsäädäntöpohja puuttuu, ja tämä on niin kuin poliittisestikin ollut hyvin korkealla prioriteettilistalla, niin hyvin pian sen jälkeen, kun hallitusohjelma tuli, niin ollaan sitten ryhdytty tämän lakihankkeen kanssa toimiin. Ollaan myös tunnistettu, että nykymallilla eteneminen, jossa ei siis ole minkään tyyppisiä maksuja valtiolle niistä alueista, niin se sitten voisi rikkoa EU:n valtion tukisääntelyä. Tuossa Timolla ainakin oli jo hyviä karttoja siitä, että kuinka paljon sitä hankekehitystä on tällä hetkellä talousvyöhykkeellä. Nämä nyt tosiaan minullakin tässä mukana lähinnä kuvaamassa sitä aktiivisuutta, että kuinka paljon siellä niitä hankkeita on kehitteillä niin Suomen kuin Ruotsinkin puolella. Tässä on nyt sitten hyvä pitää mielessä se, että kun meillä tulee tämä uusi malli, josta aivan kohta kerran tarkemmin sinne talousvyöhykkeelle, niin toki kun mietitään niitä merituulivoima-alueita talousvyöhykkeellä, niin huomioidaan se, että siellä on hankekehitystä jo tehty ja siellä on tietyt alueet, jotka on niinku erityisesti kiinnostaneet hankekehittäjiä. Tämä on niinku tärkeää lähtötietoa siihen alueen valintaan. Mutta ei pidä ottaa mitenkään annettuna nyt näitä hankealueita ja erityisesti niiden kokoja jatkoa varten. Eli nämä huomioiden, mutta kuitenkin tietyllä tavalla niinku puhtaalta pöydältä tehdään sit sitä alueen valintaa tämän uuden nyt eduskuntakäsittelyssä olevan lain mukaan. Eli mikä sitten on tämän uuden talousvyöhykkeen merituulivoimalain keskeinen sisältö? Niin ollaan jaettu tämä kolmeen portaaseen. Eli ensin valtioneuvosto valitsee kilpailutettavan merialueen. Ja sen jälkeen Energiavirasto järjestää siitä alueesta kilpailutuksen. Ja kilpailutuksen voittaja voi sitten hakea valtioneuvostolta hyödyntämislupaa. Tässä on ollut myös muuta sisältöä tässä laissa, eli on esimerkiksi selkeytetty lakien soveltamista talousvyöhykkeellä, jotta saadaan mahdollisimman yhdenmukaiset vaatimukset hankkeelle aluevesillä ja talousvyöhykkeellä. Ei nyt kuitenkaan tarkoita sitä, että kaikki vaatimukset olisivat täysin yhdenmukaisia, eli jatkossakin niin esimerkiksi kaavoitusta tai kuntien luvitusta, esimerkiksi rakennuslupaa, niin ei siellä talousvyöhykkeellä sovelleta, koska se ei ole näiden kuntien aluetta. Mutta esimerkiksi taas sähkömarkkinalain hankelupaa ja ilmailulain lentoestelupaa niin on sitten laajennettu sinne talousvyöhykkeelle. Ja lain soveltamisalana on tuulienergian hyödyntäminen ja siihen tähtävät tutkimukset talousvyöhykkeellä. Ja on katsottu, että tuulienergian hyödyntämiseen kuuluisivat tuulivoimalat ja niihin liittyvät rakennukset, kuten sähköasemat ja sitten mahdollisesti tulevaisuudessa myös vetylaitokset. Et se tiedetään, että kyllä siellä niin kuin varmaankin kaikissa merituulivoimahankkeissa, joita meillä
talousvyöhykkeellä ja muuallakin on kehitellään. Kyllä siellä niin kuin jossain roolissa on se pohdinta, että mitä sillä tuotetulla sähköllä sitten tehdään. Ja yksi vaihtoehtohan on vedyn tuotanto. Voi olla tulevaisuudessa mahdollista sekin, että sitä vetyä tuotetaan siellä merellä, vaikka se nyt ei ihan siitä ei mitään niin kuin konkreettisia suunnitelmia olla ainakaan vielä kuultu. Kuitenkin sitten kaapeleiden asentamiseen ja käyttöön sovellettaisiin jatkossakin nykyistä talousvyöhykelakia. Ja tähän nyt on useitakin syitä. Yksi on se, että siinä tässä tulee tämmöinen nyt uusi niin kuin hyödyntämislupa sinne talousvyöhykkeelle, niin siinä vaiheessa, kun sitä sitten aika pian alueen kilpailutuksen jälkeen ollaan myöntämässä, niin voimaloiden sijainnit ja liittymispiste mantereilla ei ole vielä tiedossa tarkemmin. Ja sitten myös tämä on niin kuin näiden kaapeleiden osalta siinä mielessä aika erityyppinen tilanne siellä talousvyöhykkeellä, että siellä on niin kuin Suomella on oikeus laskea kaapeleita, mutta niin on kaikilla muillakin valtioilla. Ja siinä on sitten tällaista yhteensovittelua enemmän, koska kyse ei tosiaan ole niin kuin Suomen alueesta. Kaapelireittien tutkimiseen ei kuitenkaan tarvita erillistä lupaa sillä alueella, jolle hyödyntämislupa myönnetään, eli lähtökohtaisesti nyt se kilpailutettu merituulivoima-alue. Ja oikeustutkimustoimintaa voidaan myöntää myös hieman kilpailutettavaa merituulivoima-aluetta laajemmalle alueelle. Tämä tuli silloin siellä kevään lausuntokierroksella esille, että tällaiselle voisi olla tarvetta, koska jos jotkut voimalat sijoittuu kohtalaisen lähelle sen alueen ulkorajaa, niin vaikutusten selvittämiseksi voi sitten olla tarpeen laajentaa sitä tutkimustoimintaa myös niin kuin hieman sen varsinaisen merituulivoima-alueen ulkopuolelle. Mutta eli ensimmäinen vaihe oli nyt se alueen valinta, jonka sitten valtioneuvosto valitsee TEMin esittelystä. Ja tämä valtioneuvoston päätös voi sisältää yhden tai useamman merituulivoima-alueen kerrallaan, kilpailutuksen aikataulun sekä alueen hyödyntämistä koskevia ehtoja, joiden tulee olla toimijoiden tiedossa ennen kilpailutukseen osallistumista. Et tässä on nyt lähtökohtaisesti mietitty, että jos tullaan asettamaan jotain niin olennaisia ehtoja, että ne niin kuin hankkeen kannattavuuden arvioimisen kannalta on niin kuin tärkeää, että ne on siellä toimijoiden tiedossa jo ennen kilpailutukseen osallistumista, ja silloin niiden olisi oltava tässä valtioneuvoston päätöksessä. Ja päätökselle tehdään SOVA, eli suunnitelmia ja ohjelmien ympäristövaikutusten arviointi. Tässä on toiveena päästä käyntiin jo hyvin pian sitten ensi vuoden alkupuolella. Ja valtioneuvostolla on toki harkintavaraa siinä, että mitä alueita he valitsevat, mutta laki kuitenkin velvoittaa, että valtioneuvoston tulee huomioida valinnassa yhteiskunnan kokonaisetu. Eli tulee huomioida muu merenkäyttö, erityisesti kalastus ja merenkulku sekä ympäristötekijät. Tulee myös huomioida aluevesille sijoittuvat hankkeet. Näissä voi olla huomattaviakin varjostusvaikutuksia sinne aluevesien hankkeelle, jos ne sijoittuu kovin lähekkäin ja tuulen suunnat on aluevesien hankkeiden kannalta niin kuin epäedullisia. Niin tämä tulee huomioida myös sitten sähkönsiirron mahdollisuudet ja kustannukset kantaverkon kannalta. Tullaan varmasti huomioimaan alueen valinnassa myös sitten tosiaan nämä Fingridin mahdollisuudet liittää sähköä verkkoon, kuitenkin ymmärtäen se, että meillä tämä niin kuin sähkön kulutus tulee kyllä kasvamaan ja muuttumaan huomattavasti, jos meille tosiaan toteutuu tällaisia ydinvoimalla koko luokan merituulivoimahankkeita, että ei nyt sillä lailla täysin hirttäytytä siihen määrään liittymispisteitä, mitä Fingrid on tällä hetkellä ilmoittanut, että voisi olla seuraavalla vuosikymmenellä mahdollista. Ja myös sitten tulee huomioida alueen soveltuvuus merituulivoimakäyttöön, eli erityisesti erilaisia ympäristö- ja luontotekijöitä pyritään huomioimaan toki siinä rajoissa, mistä tietoa on olemassa, ja sen tuolla aikaisemmissakin esityksissä tuli toki jo esille, että kyllä nämä tietopuutteet etenkin siellä talousvyöhykkeen puolella niin on huomattavia. Merialuesuunnitelma on meillä tässä mukana tietolähteenä, mutta se merialuesuunnitelman rooli ei niin kuin nykyisestä ole muuttunut, eli siitä ei tule sitovaa, mutta toki koska se on niin kuin ainoa alueiden käytön
prosessi, alueiden käytösuunnittelun prosessi, mikä meillä siellä talousvyöhykkeellä on, niin ei ole toki tarkoitus mitenkään sitä ohittaa. Sitten Energiavirasto järjestää kilpailutuksen, kun on kilpailutettava alue ja aikataulu valittu. Myöskin tässä sitten niin kerralla voidaan kilpailuttaa yksi alue tai sitten voidaan kilpailuttaa useita alueita, ja nämä on sitten siellä valtioneuvoston päätösvallassa nämä asiat. Voittaja tullaan valitsemaan tarjotun hinnan, jota nyt kutsutaan tässä laissa hyödyntämismaksuksi ja laatukriteerien perusteella. Eli siinä tulee olemaan semmoinen asetuksella säädettävä pisteytysmalli siitä, että minkä tyyppisistä laadullisista tekijöistä saa pisteitä ja minkälainen painotus on sillä hyödyntämismaksulla. Ja nämä tosiaan niin kuin ihan ne painotuskin siitä hinnan ja laadullisten kriteerien välillä ja ne itse kriteerit, niin ne tullaan säätämään sitten asetuksella. Laissa on kuitenkin mainittu, että mitä ne laadulliset tekijät voi koskea. Ne voi koskea tarjoajan taloudellista tilaa, kokemusta, osaamista ja muuta kykyä edistää hanketta tai hankkeen ympäristövaikutuksia, hankkeen hyväksyttävyyden edistämistä, energiajärjestelmän joustavuuden edistämistä, turvallisuutta sekä EU-lainsäädännössä edellytettäviä seikkoja. Ja näitä ollaan alettu jo pikkuhiljaa hahmottelemaan, että millaisia erityisesti noin taloudellista tilaa ja kokemusta ja osaamista koskevat kriteerit voisi olla, mutta tässä on paljon työnsarkaa kyllä sinne alkuvuonteenkin, että saadaan tästä nyt semmoinen järkevä, tarkoituksenmukainen kokonaisuus hahmotettua. Ja lisäksi laki mahdollistaa sen, että jokaisen osallistujan on täytettävä tietty laadullinen minimitaso. Eli siellä voi esimerkiksi olla jotain samoja, vaikka kokemusta koskevia kriteerejä, että siellä on joku tietty minimitaso, joka täytyy olla kaikilla. Ja sitten jos itsellä on vaikkapa kokemusta tai osaamista enemmän, niin sitten siellä voi olla tämmöisillä niin kuin laadullisten kriteerien puolella samantyyppistä vertailua, mistä voi sitten saada lisäpisteitä, jotka auttavat menestymään kilpailutuksessa. Mutta jos ei niin kuin tiettyä minimitasoa täytyä, niin sitten on kilpailutuksen ulkopuolella. Ja tämä minimitaso tullaan myös siellä asetuksessa sitten määrittelemään. Kilpailutusvaiheessa täytyy asettaa osallistumisvakuus. Minulla on tuossa näistä niin kuin eri vakuuksista ja vielä tuosta hyödyntämismaksusta omat diat tulossa, niin käyn niitä sitten läpi hieman tarkemmin. Ja tässä meidän niin kuin lakiehdotuksessa on mahdollisuus sille, että valtioneuvosto asettaisi sitten vähimmäishinnan hyödyntämismaksulle, jos pitää tarpeellisena. Hyvin ollaan kyllä tiedostettu se, että nämä kannattavuusnäkymät juuri tällä hetkellä talousvyöhykkeen merituulivoimahankkeella niin ovat heikohkot, eikä ja kyllä siellä niin kuin hallituksen esityksessäkin on se tunnistettu, että ei tämä varmasti nyt mikään rahasampo valtiolla ole ainakaan tässä niin kuin ensimmäisissä kilpailutuksissa, mutta tässä se nyt on hallituksen puolesta taustana se, että puhtaan sähkön tuotannon kasvattamisella niin pyritään sitten houkuttelemaan uusia teollisia investointeja Suomeen ja sitä kautta saamaan myös sitä taloudellista hyvää valtiolle. Ja tosiaan tämä Energiaviraston järjestämä kilpailutus, niin tämä sitten ratkaisee oikeuden hakea hyödyntämislupaa, joka on sitten seuraava vaihe tässä järjestelmässä. Eli se hyödyntämislupa on nyt sitten tämmöinen oikeus alueeseen, jota kilpailutuksen voittaja voi tietyssä määräajassa hakea valtioneuvostolta. Eli se antaa käyttöoikeuden alueelle tuulienergian hyödyntämiseen. Ja tämä ei siis anna vielä oikeutta rakentaa. Eli siellä tulee sitten ihan se lainsäädännön vaatima normaali luvitus ja yva-prosessit myös siellä talousvyöhykkeellä. Eli, mutta lupa antaa niin kuin sitten yksin oikeuden sen alueen hyödyntämiseen. Ja tämä nyt, kuten on tullut esillekin, niin on hankekehittäjän kannalta hyvin tärkeää, koska siihen joudutaan jo siinä hankekehitysvaiheessa sitomaan vähintään 10 miljoonia rahaa, niin siellä varmasti yrityksillä niin kuin aina tulee tietty raja vastaan, että mihin, kuinka pitkälle voidaan niissä tutkimuksissa ja kustannuksissa mennä, jos on epävarmaa, että onko omalla yrityksellä yksin oikeus alueeseen.
Ja tällä luvalla tosiaan niitä tutkimuksia voi sitten tehdä ja hakea tarvittavia lupia. Ehkä semmoisena päälupana siellä talousvyöhykkeellä on sitten se vesilupa. Ja valtioneuvoston tulee lähtökohtaisesti tämä hyödyntämislupa myöntää sille toimijalle, joka sen kilpailutuksen on voittanut, mutta kuitenkin niin kuin tietyissä tilanteissa, esimerkiksi kansalliseen turvallisuuteen liittyvistä syistä, niin valtioneuvostolla on mahdollisuus evätä lupa, mutta tämä on aina poikkeustilanne ja lähtökohtaisesti se sille kilpailutuksen voittajalle myönnetään. Ja tässä astuu sitten mukaan tämmöinen edistämisvakuus, jolla turvataan, että hanke edistyy. Ja kuten sanoin, niin minulla on tässä nyt omat diat näistä kahdesta vakuustyypistä ja sitten siitä hyödyntämismaksusta. Eli siinä kilpailutusvaiheessa, jotta on kelpoinen osallistumaan kilpailutukseen, niin tulee antaa osallistumisvakuus, jolla sitten pyritään varmistamaan tarjoajan sitoutuminen hankkeen edistämiseen. Ja tämä vakuuden määrä, niin siitä säädetään asetuksella. Ja kilpailutuksen voittajan vakuuden tulee olla voimassa siihen asti, että se on asettanut sen seuraava vaadittavan vakuuden, eli edistämisvakuuden. Muiden kuin voittajan osalta sitten taas Energiavirasto vapauttaa osallistumisvakuudet määräajassa sitten sen kilpailutuksen päättymisestä. Ja edistämisvakuus. Niin tässä taas sitten pääasiallisena tarkoituksena on varmistaa, että hanketta edistetään riittävällä tahdilla. Eli tässä lain valmistelussa mietittiin monia vaihtoehtoja siihen, että miten tämä hankkeen edistäminen riittävällä tahdilla voitaisiin sitten hyödyntämisluvan myöntämisen jälkeen varmistaa. Ja tämä on hyvin tärkeää, että se jollain tavalla varmistetaan, koska huonoin tilanne sekä Suomen että myös niiden hankekehittäjien, jotka eivät kilpailutuksessa menestyneet ja sitä voittaneet, niin kannalta on se, että merialue on jollain, että jollain on yksinoikeus merialueeseen, mutta sitä ei kehitetä. Ja tässä niin kuin ehkä se vaihtoehtoinen malli olisi voinut olla esimerkiksi sellainen, että hyödyntämisluvassa annettaisiin tarkkoja aikarajoja sille, että missä vaiheessa täytyy niin kuin mitäkin olla tehtynä. Että siellä on, että täytyy niin kuin vaikka sen yvan tai luvituksen osalta niin kuin edetä tietyssä aikataulussa ja sitten niiden ehtojen noudattamista tarkkaillaan. Mutta että me kyllä niin kuin hyvin selvästi tultiin siihen lopputulokseen, että jos on tämmöisiä tiettyjä vaiheita, joilla on tiukkoja määräaikoja, niin varmasti niin kuin hyvin usein tullaan siihen tilanteeseen, että joudutaan hyvin vaikean pohdinnan eteen siitä, että jos jostain aikarajasta on viivästytty, niin onko se hanke kehittäjistä johtuvista syistä vai sitten jostain syystä, mihin hankekehittäjä ei ole voinut millään tavalla vaikuttaa. Ja tässä niin kuin edistämisvakuuden kanssa tämmöistä harkintaa ei tule. Eli tässä on se ajatus sitten, se, että tätä kerrotetaan vuoden välein, ja se olisi niin kuin ensimmäisenä vuosina pienempi kuin mitä se on sitten seuraavina vuosina. Eli sen vakuuden vuosittain kerryttävän määrä sitten kasvaisi pikkuhiljaa, kun se hanke etenee, ja toisaalta myös riskit hankkeen toteutuskelpoisuudesta pienenevät. Ajatuksena on se, että jos se on niin kuin kohtalaisen alhainen sen ekat pari-kolme vuotta, niin hankekehittäjä halutessaan pystyy siinä ajassa jo tekemään paljon tutkimuksia, joista hän sitten saa niin kuin itselleen sitä tärkeää tietoa siitä, että onko tämä toteuttamiskelpoinen alue vai ei. Ja edistämisvakuutta kerrytetään joka vuosi siihen asti, kun on määrätty kerrytettäväksi. Ja siinä ei niin kuin sitten vaikuttaisi sellaiset tilanteet, että onko siellä vaikka joku lupa valitusmenettelyssä, muutoksenhakumenettelyssä tai onko jotain muita tällaisia niin kuin hankekehittäjästä riippumattomia syitä. Ja tässä haluaisin myös kiinnittää huomiota siihen, että kyse on tosiaan vakuudesta. Eli sitten kun se tuulivoimapuisto on otettu suunniteltuun käyttöönsä ja hyödyntämisluvan ehtoja on noudatettu, niin se vakuus vapautetaan sitten ihan kokonaisuudessaan sinne hankekehittäjälle.
taas sitten toisaalta, jos se hyödyntämislupa joudutaan perumaan, esimerkiksi sen takia, että siellä olisi jotain hyvin olennaisia ehtojen rikkomisia, tai hyödyntämislupa siirrettäisiin jollekin taholle, josta voidaan arvioida, että kansallinen turvallisuus vaarantuisi, jos heillä on tällainen hyödyntämislupa. Tai sitten, jos hankekehittäjä tulee siihen lopputulokseen, että ei ole toteuttamiskelpoinen alue, tai he eivät jostain muusta syystä pysty tai halua sitä hankekehitystä enää jatkaa, ja he luopuvat hyödyntämisluvasta, niin sitten menetetään se siihen mennessä maksettu vakuus. Mutta mitä muitahan tällaisia niin kuin, ja semmoisia könttämaksuja tässä ei tosiaan ole siinä hankekehitys- ja rakentamisvaiheessa. Et se on sitten ainoastaan tämä edistymisvakuus, mistä ei valtiolle jää sitten loppujen lopuksi mitään, jos hanke niin kuin sovitusti toteutetaan ja otetaan käyttöön, niin tämä on siinä sitten niin kuin taloudellisena rasitteena siinä hankekehittäjälle siinä hankekehitysvaiheessa, koska ymmärretään toki myös se, että vakuudenkin asettamisesta aiheutuu kuluja. Ja myös tämä edistämisvakuuden määrästä säädetään sitten asetuksella. No sitten hyödyntämismaksu on se maksu, mitä tarjotaan osana tarjousta, kun osallistutaan kilpailutukseen näistä alueista. Ja se, kuinka paljon sitä täytyy sitten loppupelissä maksaa, niin riippuu siitä, että mikä se on ollut se tarjouksen sisältynyt tarjottu hyödyntämismaksu, eli nimenomaisesti sitä sitten maksetaan. Jos ei kilpailutukseen ole asetettu mitään minimihintaa, niin tämä tarjottu maksu voi olla myös nolla. Ja se voi hyvinkin olla realismia näissä ensimmäisissä kilpailutuksissa. Tässä hyödyntämismaksussa, niin kuten äsken sanoin, niin siinä hankekehitysvaiheessa ei ole mitään muita maksuja. Tai ei ole maksuja valtiolle, koska edistämisvakuudessakin on kyse vakuudesta. Niin tätä tosiaan maksettaisiin vasta siitä alkaen, kun tuulivoimapuisto on otettu suunniteltuun käyttöönsä. Ja myös tästä, kuten edellisistäkin, niin säädetään sitten tarkemmin asetuksella, että mitkä ne on esimerkiksi ne niin kuin maksuperusteet ja hyödyntämismaksun indeksointi, jotta nämä voisitte ottaa tarjoaja huomioon kilpailutusvaiheessa. Aikatauluja varmasti jotain saatoin tuossa mainitakin, mutta nyt on tosiaan eduskuntakäsittelyssä talousvyöhykkeen merituulivoimalaki. Meillä oli viime viikolla ympäristövaliokunnan ja talousvaliokunnan kuulemisia, ja nyt sitten odotellaan tietoja seuraavista askelista. Mutta toiveena ja tavoitteena on, että saataisiin vuoden alusta tämä uusi talousvyöhykkeen merituulivoimalaki voimaan. Ja sen jälkeen sitten niille mahdollisille merituulivoima-alueille tehdään suunnitelmien ja ohjelmien vaikutusten arviointi, eli SOVA. Ja tavoitteena on, että se olisi sitten valmis elokuussa ensi vuonna. Tämä asetus, jonka mainitsin useaan otteeseen, jossa näistä vakuuksista, maksuista, kilpailutuksen kriteereistä tullaan säätelemään tarkemmin, niin sitä valmistelua meillä on aloitettu. Varsinainen kirjoitustyö on vasta ensi vuoden puolella. Ja tavoitteena on saada asetus voimaan ensi vuoden syksyllä. Käytännössä se tarkoittaisi kuitenkin sitä, että siellä ensi vuoden loppukeväästä, niin meillä olisi asetus jo valmiina lausuntokierroksille. Sitten ensi vuoden lokakuussa tulisi päätös, valtioneuvoston päätös kilpailutettavasta alueesta tai useammasta alueesta. Ja kilpailutus voisi sitten käynnistyä tämän aikataulun mukaisesti ensi vuoden lopussa. Ja siitä sitten noin puoli vuotta menisi kilpailutuksen voittajan valintaan. Ja tämä nyt toki, että näin jouhevasti voidaan edetä, niin tarkoittaa, että aina nämä edelliset aikataulut pitää, ja erityisesti tuo valtioneuvoston päätös on sellainen, että jos siitä tulee jonkinlaisia muutoksia kuin menettelyitä, niin sitten toki meille tulee viivästystä tuossa ensimmäisen kilpailutuksen käynnistymiseen. Siinä oli minun esitykseni. Mielelläni vastaan, jos on kysymyksiä mielessä. Kiitokset Outille. Tämäkin oli erittäin mielenkiintoista. Paljon tuli taas uutta tietoa itselle. Täällä ei näy kysymyksiä täällä keskustelussa. Nyt ensimmäiset rohkaistuivat. Täällä on ensimmäisenä kysyjänä Timo Lahti. Ole hyvä. Kiitoksia
Kiitos hyvästä esityksestä. Mun jäi askarruttamaan tuo hyödyntämismaksu. Olen ihan maallikko ja ummikko näissä asioissa, niin onko niin, että jos se hyödyntämismaksu olisi nolla, niin sinne ei, näihin hankkeille ei tulisi sitten siinä tuotantovaiheessa mitään veroluonteisiakaan maksuja, niin kuin maatuulivoimallahan on, on kiinteistöveroja, niin tämä ei tulisi merituulivoimalassa perittäväksi ollenkaan. Toivottavasti tämä nyt mikään hanke ei kaadu tähän kysymykseen. Ei, en usko, että oli onneksi sen luonteinen kysymys, mutta hyvä, että tarkensit tätä. Siis, tämä hyödyntämismaksu nyt olisi tosiaan se tässä kilpailutuksessa määräytyvä valtiolle maksettava maksu, mutta sen lisäksi sitten valtiovarainministeriöllä on tällä hetkellä käynnissä lakihanke, jossa valmistellaan kiinteistöverotuksen laajentamista talousvyöhykkeelle. Et sitä on valtiovarainministeriön kanssa jo aikaisemminkin käyty läpi, että se niinku oikeustila tällä hetkellä on epäselvä siitä, että soveltuisiko kiinteistövero talousvyöhykkeelle vai ei. Ja asiantilaa selkeytetään ja tahtotila on, että sitä kiinteistöverotusta sinne ulotetaan. Kuitenkaan se, että millä tasolla se kiinteistövero tulisi olemaan ja kuka siinä toimisi Suomessa kiinteistöveron saajana, niin ne on kysymyksiä, joissa niin minulla ei ole ainakaan tiedossa sitä ehdotusta, että miten ne on ratkaistu. Eli ei nyt voida tässä olettaa, että se tulisi olemaan niin samantasoinen ja sille lähimmälle kunnalle menevä, vaan siinä voi olla niin sitten tasosta ja maksun saajista niin erilaisiakin ratkaisuja. Mutta sellainen veroluonteinen maksu on tulossa ja toki sitten myös esimerkiksi tuloverotus koskee näitä yhtiöitä, vaikka ne hankkeet siellä talousvyöhykkeellä onkin, että ei korvaa verotusta se hyödyntämismaksutulo. Hyvä, ja otetaan sitten seuraava kysymys. Juha Katajisto, ole hyvä. Joo, kiitos. Mulla olisi tuohon kansalliseen energiaomavaraisuuteen liittyvä kysymys, ja ehkä osana sitten varmaan laadullisia kriteerejä, että varmaan nämä hankekehittäjät tai toimijat tulee käyttämään tämmöisiä PPA-sopimuksia. Mutta miten niin kuin varmistetaan se, että se tuotettava sähkö, niin sillä varmistetaan tätä suomalaista energiaomavaraisuutta, että tuleeko siihen jotakin kiintiöasetuksia tai muuta vastaavaa? Joo, tätä ollaan kanssa pohdittu, koska kyllähän se varmasti niin kuin sijainnin puolesta niin voisi olla ihan harkittavissa oleva asia, että niin kuin liitetäänkö näitä hankkeita sitten Suomeen vai liitetäänkö niitä Ruotsiin. Ja ei tätä nyt meillä ole mitenkään ihanteellisena tilanteena nähty, että meillä olisi talousvyöhykkeellä laaja merituulivoimahanke, joka esimerkiksi sitten olisi ainoastaan toisen valtion liitetty, eikä meille ollenkaan. Eli tässä on parikin mahdollisuutta tulossa. Siis ensinnäkin on se valtioneuvoston päätös kilpailutettavasta alueesta, missä voidaan asettaa tiettyjä ehtoja alueen käytölle. Siellä laissa on tunnistettu esimerkkinä, että siellä voitaisiin asettaa esimerkiksi sellainen ehto, että vähintään osa tuotetusta energiasta siirretään Suomeen. Ja lisäksi tuolla nyt on sähkömarkkinalakiin valmisteilla useitakin muutoksia. Esimerkiksi se, että Suomen kantaverkkoyhtiön Fingridin liittämisvelvollisuutta laajennettaisiin sinne talousvyöhykkeelle, koska heidän toimialueensa ei tällä hetkellä kuulu, niin on myös pohdittu sitä, että pitäisikö sitten tämmöinen niin kuin valtiorajat ylittävien voimajohtojen hankelupakäytäntö laajentaa niin, että se ei ole vain niin kuin Suomen valtion rajat ylittävää johtoa koskeva, jokahan olisi siinä niin kuin aluevesien ja talousvyöhykkeen välissä, vaan että se koskisi myös sitten johtoja, jotka lähtee sieltä Suomen talousvyöhykkeeltä eteenpäin. Et siinä olisi sitten myös niin kuin valtioneuvostolla harkinnan paikka, jos tämmöistä lupaa haettaisiin. Kiitos, Outi. Herääkö vielä kysymyksiä lisää? Voi toki kysyä myös muitakin kuin Outilta, jos jäi joku asia kysymättä tuolla aiemmin, niin nyt on vielä mahdollisuus. Mä
katsoin noita meille etukäteen tulleita kysymyksiä. Mun nähdäkseni on aika hyvin, kaikkiin on tullut vastaukset näissä esityksissä, mutta sitten tällainen kysymys, että millaiset ovat merituulivoiman nettopäästöt maatuulivoimaan verrattuna. En tiedä, oliko meistä puhujista nyt kukaan sitten sellainen, joka osaa tähän näin yhtäkkiä vastata, mutta ehkä heitän tätä sinne. Tiedän, että siellä on paljon viranomaisia kuulolla ja osallistujilla, niin jos jollakin on tähän vinkata jotain julkaisua tai tietolähdettä, niin voi vaikka laittaa tuonne keskusteluun tai sanoa tässä, jos tällaisesta on tietoa. Mutta muuten nyt näyttää siltä, että kysymyksiä ei siellä... anteeksi nyt. Nyt saatiin kysymys. Ole hyvä. Juu, tosiaan ei ole kysymys, vaan semmoinen lisäys käytännössä lähes kaikki esityksiin, mitä täällä on ollut. Eli Manuel Deinhardt ja Etelä-Pohjanmaan ELY-keskus. Semmoinen yhteenveto ehkä. Siis mulla on ollut nyt menneen vuoden aikana lähes kaikki Suomessa olevat, toimivat merituulivoimahankkeet pöydällä, kun mä olin kalatalousviranomaisella. Mä oon myös käsitellyt lähes kaikki Itämeren alueelta tulleet yviä. Ja tässä muodostuu semmoinen kuva, kaikkihan me tiedämme, että niin kuin meillä ei ole tarpeeksi tietoa. Ja kuten tuossa Karoliin myös vähän vinkkasi tuohon Pohjanmeren suuntaan, niin minäkin olen tuijottanut kateellisena sinne, kun siellä on paljon laajempi rooli valtiolla, on selvitetty asioita. Niin Suomessa, miten nyt tietoisesti vai tietämättä nukuttu tämän asian ohi, niin nyt meillä on se ongelma, että tämä aiheuttaja maksa periaate ei oikein toimi tässä. Mulla oli just äsken ensimmäinen maatuulivoimahanke pöydällä, eli YVA, ja minä katsoin, että ihana, täällä on kaikki selvitetty. Varmaan konsultillakin vähän sama asia, että ei tarvitse googlata käytännössä, aika vähän selvityksiä tarvitsee tehdä. Ja mä ymmärrän sen ongelman, sen hirveän kivun, mitä sitten konsulteilla ja toimeksiantajilla on tuossa, kun pitää asioita selvittää. Ja koko ajan joka hankkeen yhteydessä tuli se kysymys, että niin kuin pitääkö näitä selvittää. Ja nimenomaan myös se kysymys, minkä Karoliina tuossa esitti, että pitäisikö näitä kuitenkin siirtää tuonne lupavaiheeseen, että kun katsotaan, miten Suomessa yleensä käy ja miten tehdään. Ja tässä mä haluaisin korostaa, että nimenomaan ei meillä on joku velvollisuus kuitenkin viranomaisilla vaatia jotain tietoa, että me voidaan joku arviointi tehdä siitä ympäristövaikutuksesta. Tai ehkä semmoinen viesti, että todellakin niin kuin joku roti, että ei joka ikistä pikkuasia pitäisi selvittää, mutta se on erittäin tärkeää, että tuossa YVA-vaiheessa selvitetään ne asiat. Ja tämä on myös niin kuin hakijan eduksi, että niin kuin heti alussa selvitetään tietyt asiat, ettei tarvitse myöhemmin herätä, että tässä oli vielä tämmöinen. Tässä puhuttiin kahden esittelijän tai esityksessä siitä ennakoidavuudesta. Se täytyy niin kuin pystyä ennakoimaan, ja tämä on nimenomaan se YVAnkin merkitys. Et sen mä haluan kaikille vaan niin kuin viestinä sanoa, jotka näitä YVA-ohjelmia lukee ja semmoisia, niin että minusta on erittäin tärkeää, että mietitään sitä kokonaisuutta ja vaaditaan tiettyjä selvityksiä. Mä ymmärrän, että hakijoille se on erittäin vaikeaa, että niin kuin muutkin hyötyy heidän selvittämistä tiedoista, ja toivottavasti tämä uusi lakipaketti nyt tuo vähän helpotusta, mutta meidän täytyy selvittää niitä, ja nimenomaan suhteellisen tarkkoja. Tässä ehkä menen suoraan Karoliinan esitykseen, kun hän puhuu siitä, että niin kuin ei niin tarkkoja tietoja tarvitsisi ehkä vielä tässä vaiheessa selvittää, vaan mihin se mylly tulee. Tässä merituulivoimassa on semmoinen erikoisuus, että ne vaikutukset tosi harvoin jää sinne, just sinne myllyn paikalle, vaan ne on, niin kuin me puhutaan niin kuin kilometrien, kymmenien, jopa satojen kilometrien ulottuvuuksista. Meidän pitää nimenomaan niin kuin suhteellisen tarkasti asioita alkuvaiheessa selvittää. Mä toivon ja näkisin, että näin on, että lupavaiheessa sitten kohtalaisen vähän tarvitsee enää selvittää nimenomaan, koska nämä ovat laaja-alaisia vaikutuksia. Että siksi näitä selvityksiä pitää tehdä tarkasti.
Mä olen ennenkin peräänkuuluttanut valtion resursseja ja tässäkin yhteydessä haluan sanoa, että kyllä valtion pitää ottaa vastuuta ja rahoittaa asioita, joita me emme voi ELY-keskuksessa niin YVAn yhteydessä vaatia hanketoimijoilta. Semmoisia koko Itämerta tai ainakin koko Suomen merialuetta koskevia vaikutuksia täytyy selvittää valtion rahalla ja valtion toimijoilla. Me emme voi sitä vaatia, mutta vaikutukset voivat olla erittäin suuria. Yksi syy on, että ne vaikutukset toteutuvat vain yhteisvaikutuksena, eli kumulatiivisina, ja niitä hankevastaavat eivät joudu selvittämään tässä vaiheessa, koska kaikki hankkeet ovat käytännössä suunnittelutasolla, niin me emme voi velvoittaa heitä selvittämään näitä asioita. Että kyllä valtion pitää vähän sijoittaa tähän, no aika pieniä rahoja, kun vertaa siihen, mitä tuossa esitetty, mitä tämmöinen hanke maksaa. Mä tiedän, että valtiolla on vähän rahaa, mutta tuohon pitää satsata. Se helpottaa meidän työtä, se nopeuttaa myös investointien tekoa ja energiansaantia Suomelle. Tämmöisiä. Kiitos. Kiitokset kommentista. Ja Juha Katajisto, ole hyvä. Joo, kiitos. Ehkä Outille varmaan suunnattu kysymys. Tämä liittyen sitten näihin talousvyöhykkeen kilpailutukseen valittamiin alueisiin, että minkälaisella valmistelulla tai foorumilla tai kokoonpanolla niitä tullaan sitten esittelemään sinne ja mitkä on sitten tavallaan ne valintakriteerit tai niin kuin aihealueita, että millä perusteella niitä sitten siihen tullaan esittämään. Lähinnä tämmöinen kysymys. Kiitos. Tosiaan siinähän nyt ehkä ne vahvimmat reunaehdot tulee sieltä laista, eli pyritään vähentämään niitä vaikutuksia muuhun meren käyttöön, erityisesti meren liikenne, kalastus ja toki ympäristötekijät otetaan huomioon. Ja kun alueita on niin kuin tästä lähtökohdasta saatu kartoitettua, niin kyllähän siinä sitten varmasti vähintään siihen niin kuin kilpailutusjärjestykseen vaikuttaa myös se, että mitkä on ne oletukset niistä tuotantokustannuksista eri alueilla, eli mitä kannattavampi alue, niin oletukset siitä, että se voisi tosiaan siinä niin kuin mahdollisimman nopeasti rakentua, niin on sitten isommat. Ja tässä on vielä tarkentumatta, että mitä kaikkia osallistumisen mahdollisuuksia tulee sitten siellä sovavaiheessa, joka sitten toivottavasti jo ensi vuoden alkupuolella alkaa, mutta niitä varmasti tulee. Ja sitä ennen niin erityisesti tuossa merituulivoiman koordinaatioryhmässä, joka on meillä perustettu nyt viime kuun puolella ja toimikausi on alkanut tämän kuun alusta, niin siellä on laaja joukko erityisesti viranomaisia mukana, niin siellä on tarkoitus sitten käydä näitä alueita läpi ja sitä keskustelua ja koota palautetta jo ihan tässä niin kuin alkuvaiheessa siitä, että mitkä ne näkemykset alueiden vaikutuksesta sitten meriluontoon ja yleisesti ympäristöön ja sitten muuhun meren käyttöön on. Kiitos. Tuleeko vielä, nouseeko kysymyksiä? Meillä on vielä vähän aikaa käytettävissä. Ilmeisesti ei nouse käsiä. Siinä tapauksessa mä kiitän oikein kovasti kaikkia esiintyjiä ja osallistujia. Oli tosi hienoa, että tulitte näinkin runsaalla joukolla kuuntelemaan. Ja tosiaan tallenne tästä webinaarista tulee sitten tuonne meidän verkkosivuille. Googlesta löytyy uusiutuvan energian lupaneuvonta haulla melko nopeasti. Ja tosiaan seuratkaa meidän sivuja. Meillä on tuonne ensi vuoden puolellekin sitten suunnitteilla webinaareja eri aihepiireistä. Vielä niitä ei sieltä verkkosivuilta löydy, mutta toivottavasti tuossa loppuvuodesta sitten saadaan sinne lisättyä. Mutta oikein paljon kiitoksia kaikille ja hyvää päivänjatkoa. Kiitoksia.